Luontokadon hillitseminen sen takia, että se ehtii vaikuttaa jo tällä hallituskaudella. Muuten sanoisin ehkä ilmastonmuutoksen hillitseminen. Jokainen, joka on vähänkin vilkaissut skenaarioita, niin tietää, että kaikkein suurin uhka kansantalouksille sekä Suomessa että globaalisti niin on ympäristökriisin kärjistyminen. Siellä. SDP lähtee siitä, että me tarvitsemme kasvua ja parempaa työllisyyttä. Ilman näihin kahteen asiaan panostamista me emme saa julkista taloutta tasapainoa, emmekä velkasuhdetta taitettua. Eli ensisijassa meidän pitää tehdä sellaisia investointeja, millä vauhditetaan talouskasvua ja parannetaan työllisyyttä. Tämä on meidän vaihtoehtomme aivan ytimessä. Sen sijaan me emme kannata näitä kovia leikkauksia, mitä kokoomus ja oikeistopuolueet ovat esittäneet. Niillä kajottaisiin ihmisten peruspalveluihin, kuten terveydenhuoltoon, sosiaalihuoltoon, vanhuspalveluihin, emmekä me myöskään näe, että on oikeudenmukaista tilanteessa, jossa hinnat ovat erittäin korkealla, energiahinta on kallista ja elinkustannukset nousseet, että sosiaaliturvaa leikattaisiin niin rankalla kädellä kuin kokoomus esittää. Se ei ole oikeudenmukaista politiikkaa. Meillä on myös tulo- ja menosopeutuskohteita, jos juontaja sallii niitäkin mielelläni tässä kerron. Esimerkiksi verotuksen puolella me olemme esittäneet näiden verotuksen porsaanreikien tukkimista, muun muassa aggressiivisen verosuunnittelun puuttumista, arvonnousuveroa, veroa institutionaalisille sijoittajille, sitten näiden listaamattomien yhtiöiden osinkoverotuksen ongelmiin puuttumista, jota esimerkiksi valtiovarainministeriö ja monet taloustieteilijät ovat esittäneet. Sieltä saataisiin valtiolle lisää tuloja. Sopeutustoimia, myös menosopeutusta voidaan tehdä, mutta senkin pitää olla oikeudenmukaista, ei näihin peruspalveluihin tai koulutukseen kajoamista. Alijäämää, päästöjä ja eriarvoisuutta voidaan torjua samaan aikaan, kunhan tehdään sopeuttaminen niin, että puretaan ympäristölle haitallisia tehottomia yritystukia, tehdään miljardin vihreä verouudistus ja samalla panostetaan koulutukseen ja osaamiseen sekä työperäiseen maahanmuuttoon, jolloin saadaan työllisyyttä kasvuun. Me ollaan esitetty sellaista 6 miljardin sopeutuskokonaisuutta, josta puolet tulee työllisyyden vahvistamisesta ja puolet sitten näistä rakenteellista toimista, kuten yritystukien karsimisesta ja siitä verouudistuksesta. Todella nähdään, että nyt ei ole varaa kiihdyttää ilmastokriisiä tai eriarvoisuutta, vaan sopeuttaminen pitää tehdä näiden reunaehtojen puitteissa. Mutta keinoja ei puutu, todella voidaan aika mittaviinkin sopeutustoimiin päästä ilman, että kasvatetaan eriarvoisuutta tai päästöjä. Suomi elää tällä hetkellä yli varojensa ja se palvelutaso, jota meillä on, niin emme pystytä pitämään sitä tällaisenään pystyssä, jos me emme saa lisää tuloja ja myöskin sopeuta jostakin. Keskusta lähtee siitä, että menosopeutuksia tehdään, mutta myöskin uudistuksia esimerkiksi asumistukeen ansiosidonnaisjärjestelmään. Toisaalta täytyy vaan miettiä rahojen jako järkevämmin, eli se, että mihin panostetaan. Me emme saa toisaalta niitä kasvun eväitä syödä, vaan meidän pitää myös panostaa samalla koulutukseen esimerkiksi, josta taas luodaan sitten uutta. Mutta on selvää, että hallinnon alat, varmaan mikään ei voi olla ilman, tai ajatella, että nyt on turvattu tulevaisuus, vaan kaikkien pitää osallistua säästötalkoisiin, ja se on 2,5–3 miljardia, mitä pelkästään säästöjenkin osalta tarvitsee tulla. Mä en ihan usko tuohon niin kuin esimerkiksi SDPn talousohjelmaan siinä, että se ei ole kauhean uskottava. Siis siitä, jos ajatellaan, että siellä lisämaksuja tulee yrityksille ja yrittäjille. Että ei me sillä saada Suomea jaloilleen, että me verotetaan lisää yrittäjiltä. Ja seuraava. Kokoomus ajattelee kanssa, että on tehtävä toimia, joilla me rakennetaan tulevaisuutta. On pystyttävä luomaan kasvua ja satsattava osaamiseen, investointeihin, saatava tällaista tulevaisuuden luomista eteenpäin. Ja samalla on myöskin saatava työllisyyttä korkeammalle. Eli nämä on ihan sellaisia fundamentteja, joilla rakennetaan sitä tulevaisuutta. Mutta jos me katsotaan tätä nykyisen hallituksen toimintaa, niin tämä velkaantuminen on ollut ihan holtitonta ja kestämättömällä tasolla. Ja toki siellä on menoja, jotka on ollut välttämättömiä kattaa nyt tässä näiden kriisien osalta, mutta siellä on myöskin paljon sellaista velkaa otettu, joka on kestämättömällä tasolla. Ja jos me katsotaan tätä niin kuin sukupolvien välistä oikeudenmukaisuutta, niin meidän on saatava tämä talous kestävälle tasolle, velkaantumista on saatava taitettua. Ja näen, että siinä mielessä meidän on myöskin lähdettävä menosopeutukseen ja katsottava niitä menoja. Tämä valtiovarainministeriön esittämä mittaluokka on sinällään varmasti ihan oikeaan osuva. Siellä on paljon vaikeita keinoja, asioita, joita me nähdään, että esimerkiksi koulutukseen ei pidä kohdentaa säästöjä, ei turvallisuuteen, tällaisessa turvallisuustilanteessa, puolustusmenoihin muihin.
mutta että kuitenkin on kyettävä käymään myöskin tätä menosopeutuksen puolta. Me myöskin nähdään, että tämä mitä sosiaalidemokraatit esittää tällaisena niin kuin veropolitiikkana, niin me nähdään, että tällä hetkellä ei pidä kiristää työverotusta tai yritysten verotusta, vaan on luotava edellytyksiä niin kuin tälle työllisyydelle ja yritysten kasvulle. Sitä tarvitaan. Eli halutaan tehdä käännös tähän talouspolitiikkaan tällä hetkellä. Tämä on lyhyt vastaus. Sanna-Mari. Niin SDP ei ole esittänyt työverotuksen kiristämistä, päinvastoin. Me olemme sanoneet, että mikäli näitä oikeudenmukaisia verotoimia nimenomaisesti omistuksen, omaisuuden, isojen omistusten verotukseen voidaan tehdä, niin jopa pieni- ja keskitulosten verotusta voidaan talouden salliessa keventää. Eli me emme suinkaan ole esittäneet työverotuksen kiristämistä, eikä nämä meidän veroesitykset myöskään kohdistu pieniin ja keskisuuriin yrityksiin millään tavalla. Sen sijaan nämä kokoomuksen ajamat leikkaukset, niin ne osuvat kaikkein pienituloisimpiin ihmisiin, esimerkiksi asumistuen leikkaukset tai nämä miljardileikkaukset sosiaali- ja terveydenhuollosta, jota te esitätte, te ette ole suostuneet konkretisoimaan, mutta se tarkoittaa vanhuspalveluita, lastensuojelua, se tarkoittaa terveyspalveluista säästämistä tilanteessa, jossa meillä on myös mittava hoitajapula. Tämä ei ole järkevää politiikkaa. Ja samanaikaisesti te antaisitte kaikkein vauraimmille ja varakkaimmille miljardin verohelpotukset. Siinä ei ole mitään järkeä. Mennään kierros loppuun ja sen jälkeen vielä lyhyet kommentit, mutta Sari Tanus seuraavaksi. Kiitos. Kristillisdemokraatit ajattelee, että meillä on erittäin tärkeää, että me keskitytään perusasioiden hyvään hoitamiseen. Että jos me katsotaan melkein mitä tahansa yhteiskunnan sektoria, niin meillä on haasteita ja ongelmia tosi paljon. Terveydenhuolto on kriisissä, opetuspuoli on kriisissä, meidän poliisivoimat, maatalouden huoltovarmuuden, kaikkia näitä asioita, niin tarvitsee katsoa tosi tarkasti, mihinkä varoja käytetään, ja on tärkeää, että me priorisoidaan, että hoidetaan niin kuin perusasiat ja hyvin ne. Ja tietysti niin kuin tämä velkaantuminen ja se velkaantumisvauhti on ollut sellaista, että on aivan välttämätöntä saada se taitettua, että ei me voida niin kuin velan päälle niin kuin jatkossa elää, mutta tilanne on sellainen, että se täytyy tehdä niin kuin harkiten, kuitenkin sillä tavalla inhimillisesti, että heikommista pidetään huolta, ne, jotka todella apua tarvitsevat, niin ne apua ja tukea saa. Eli toisin sanoen pitää tehdä niin kuin pidemmällä aikavälillä, se ei seuraavan hallituskauden aikana vielä onnistu. Työllisyysaste pitää saada tietysti nostettua, ja tässä tietysti ollaan tuotu sitä, että ihmisillä useimmilla on potentiaalia ainakin jonkun verran osallistua työelämään, eli mahdollisuuksiensa mukaan kaikki töihin kiinni, ja itse olen pitänyt paljon esillä myös sitä, että meillä on eläköityneissä ikäihmisissä paljon hyväkuntoisia, energisiä, rautaisen ammattitaidon ja pitkän työkokemuksen omaavia, eli että hekin vois osallistua työelämään esimerkiksi terveydenhuollon sosiaalitoimen puolella. Toivottavasti sinne tulisi vahvoja veroporkkanoita, jotta se työhön tarttuminen olisi aina kannattavaa. Ja tietysti kaiken kaikkiaan nimenomaan yrityksissä, pienissä ja keskisuurissa myös ne kasvun eväät on, eli on paljon eri metodeja, mitä voidaan eri sektoreilla tehdä, jotta saataisiin sitä tasapainoa pikkuhiljaa tulemaan. Mutta työllisyysasteen nosto on tietysti se yksi, ja tulojen lisääminen, mutta ennen muuta tarvitsee tarkasti katsoa, mihin varoja käytetään. Perusasiat ensin kuntoon. Ja sitten vielä Sakari Puisto. Joo, valtiontalouden tilanne on varsin vakava ja varsinkin velkaantumisvauhti, eli meidän budjettialijäämät liki 10 miljardia per vuosi. Osa on perusteltua, mutta se on huima summa, että se täytyy saada taitettua, ja mehän joudutaan ottaa velkaa oikeastaan jo pelkästään sen takia, että me saadaan maksettua vanhoja velkoja takaisin, uudelleen rahoitettuja meidän lainoja, ja se tapahtuu nousevalla korkotasolla, mikä tulee muuten jatkuvia vuosia, vaikka korkotaso pysyisi nyt tässä samassa prosentissa, niin silti kun velat erääntyy, niin ne aina vaan tulee uudet lainat sitten kovemmalla korolla, että tämä pitäisi saada poikki. Mutta sitten me tarvitaan välttämättäkin kasvua, TKI-panostuksia. Tässä itse asiassa mä oon aika luottavainenkin, että meillä on Suomessa monia sellaisia niin kuin tulevaisuuden kärkialoja, missä me voidaan olla aivan maailman johtavia. Me tarvitaan reformeja, mitä tulee sitten tähän valtiovarainministeriön 6 miljardin sopeutustarpeeseen, niin se on kova. Siis se on todella kova, mutta meidän täytyy kuitenkin tehdä sopeutusta, että mieluiten semmoista kohteesta sitten, mikä niin kuin ikään kuin ylimääräisesti lisää meidän kustannusrasitetta. Tässä meillä on omat prioriteettinsa, ja kritisoisin myös monia lakihankkeita, sanotaan vaikka rakennuslaki, mikä nuijittiin eduskunnassa viime viikolla, mikä siis edellyttää niin kuin rakennusten ennenaikaista purkamista ja korjausrakentamista. Tällaisia niin kuin kansalaisten ostovoimaa syöviä hankkeita pitäisi arvioida paljon tarkemmin. No, työllisyys, kannustinloukkujen poisto, nämä myös, että työllisyydessä on aika paljonkin vielä tehtävää. Joo.
Iiris Suomela. Yksi kustannustehokkaimmista toimista on maahanmuuton vauhdittaminen, ja tälle valitettavasti kaikki puolueet ei ole näyttänyt vihreätä lappua. Meidänhän pitäisi noin kaksinkertaistaa maahanmuutto Suomeen, jotta me saataisiin tämä meidän ikäpyramidi korjattua. Voidaan ajatella, että eläkeläiset tekee enemmän töitä, monihan tekeekin, mutta siellä alkaa sitä veroporkkanaa olla jo sen verran, että kun me tällä kaudella ollaan vielä niitä lisää tehty, niin taloustieteilijät on todenneet, että tämä ei enää ole julkiselle taloudelle kannattavaa. Se on tietysti niille eläkeläisille kannattavaa, mutta me ei sillä ikään kuin kauheasti lisää tuloja enää saada. Voi varmaan myös kysyä, että missä kohtaa tulee se piste, jossa nuoren verotus on niin paljon kireempi kuin sen eläkeläisen, että se alkaa olla sukupolvien kannalta aika epäoikeudenmukaista. Lisäksi mä ajattelen, että siinä vaiheessa, kun ihminen alkaa lähestyä 70, niin kyllä on myös oikeus jäädä eläkkeelle. Puhutaan vaikka näistä sote-alan ammateista, joissa se työ on sen verran raskasta, että jos me ikään kuin heidän varaan tätä rakennetaan, niin aika ohuella pohjalla ollaan. Eli todella se iso keino on nostaa suomalaisten osaamistasoa ja panostaa maahanmuuton edistämiseen. Joo, Jouni Ovaska. Joo, tässä Sanna, kun teidän ohjelmassa puuttuu ne sopeutukset, että siellä on hyvin pieni määrä niitä, eli siellä on kuitenkin listaamattomien yrityksien osinkoverotuksia, mikä kuitenkin monelle yritykselle on ollut tärkeää tässäkin hetkessä. Me ollaan päästy koronakriisin yli, kun yrityksillä on ollut sitä pääomaa ja turvaa siinä, ja toisaalta sitten se, että kun asiantuntijat arvioi teidän menosäästöjänne, niin ne kasvu ei millään riitä kattamaan kaikkea sitä tarvetta, mitä meillä Suomessa on. Eli jostain on pakko leikata. Eli olisi rehellistä sanoa, että mistä leikataan ennen vaaleja, kuin sitten vasta vaalien jälkeen käyttää aika kovaa kynää. Kyllähän on väliä. Jouni, me olemme julkaisseet meidän talouden tasapainotusohjelmaa. Noin 400 miljoonaa oli varmaan siinä. Ja kaikkein suurin asia, millä me taloutta tasapainotamme, emme vain seuraavalla vaalikaudella, vaan myös pidemmällä aikavälillä. Ja me näemme, että me tarvitsemme ylivaalikautisen ohjelman Suomen julkisen talouden kuntoon laittamiseen. Kaikkein suurimmat hyödyt julkiselle taloudelle saadaan talouskasvusta ja vahvasta työllisyydestä. Meidän tavoitteemme on nostaa Suomen työllisyysaste 80%. Harva uskoi, että hallitus saavuttaisi 75% työllisyysasteen tällä kaudella. Niin vain olemme saavuttaneet yhdessä keskustan kanssa. Me olemme tehneet paljon rakenneuudistuksia, paljon töitä sen eteen, että tämä on onnistunut, ja uskon, että myös 80% työllisyysaste on saavutettavissa. Me olemme esittäneet myös sopeutustoimia, mutta toisin kuin oikeistopuolueilla, niin meillä on myös tulosopeutus mukana, eli me olemme valmiita tukkimaan näitä verotuksen porsaanreikiä, sitä kautta keräämään valtiolle lisää tuloja, eli emme ole valmiita leikkaamaan kaikkein köyhimmiltä, vaan sen sijaan puuttumaan tähän aggressiiviseen veronkiertoon, verosuunnitteluun, joka Suomessakin on liian helppoa, ja tähän me tarvitaan myös yhteiseurooppalaisia ratkaisuja. Veronkierto, verosuunnittelu on iso ongelma kaikkialla Euroopassa, kaikkialla maailmassa, ja tähän tarvitaan yhteisiä lääkkeitä. Meillä on myös menosopeutusta, mutta tämä on oikeudenmukaista. Me olemme valmiita esimerkiksi karsimaan sellaisia haitallisia yritystukia, jotka ovat ympäristönäkökulmasta haitallisia, eivät meidän tavoitteidemme mukaisia. Me olemme myös valmiita tekemään sellaisia järkeviä uudistuksia, joilla sitten voidaan vaikkapa matkakustannuksista, tilakustannuksista, julkista hankinnoista saada säästöjä aikaiseksi. Olemme myös esittäneet eräitä muita keinoja, mutta emme ole valmiita sen kaltaisiin miljardien hyvinvointipalveluiden leikkauksiin, mitä oikeisto esittää. Mutta säästää pitää. Anna-Kaisa Ikonen vielä lyhyet kommentit, sitten mennään eteenpäin. Mutta se ei ole oikeudenmukaista, että kun te ette tee tätä menosopeutusta tällä hetkellä, niin seuraaville sukupolville jää ihan kohtuuton maksutaakka. Samoin tämä työllisyyden hoidon, sen tavoitteet on erittäin tärkeitä saada työllisyysastetta korkeammalle, mutta ne ei ilman toimenpiteitä, se ei itsestään nouse, että täytyy osoittaa myöskin keinoja näihin, joilla näihin tavoitteisiin päästä. Haluan oikaista 2 väitettä, mitä tässä esitettiin kokoomuksesta. Toinen oli se, että me oltaisiin laskemassa veroja ainoastaan hyvätuloisilta. Ei, me halutaan laskea, kyllä tässä tuli sellainen väite, että me halutaan laskea kaikkien verotusta. Me nähdään tällä hetkellä, että ihmisten toimeentulo on vaikeaa, ja se, että ihmisille jää enemmän käteen, niin sillä on iso merkitys. Eli me halutaan tällä tavalla myöskin tuoda sitä helpotusta tähän toimeentulotilanteeseen. Ja toinen väite tässä oli, että kokoomus olisi leikkaamassa nykyistä sote-palveluista. Ei, me ollaan puhuttu siitä, että sote-palveluiden kustannusten kasvua pitää hillitä, jotta meidän talous kestää ja me pystytään tulevaisuudessakin huolehtimaan hyvinvointipalveluista. Sehän on se meidän suuri juttu. Ja me ollaan viime viikolla esitetty, varmaan ehkä tullaankin sote-asioihin tässä myöhemmin, mutta tämmöinen meidän korjaussarja, jolla me halutaan katsoa näitä keinoja, että miten me saadaan ne rahat riittään. Aika paljon sitä nyt on tehty
vasta hallinnollinen uudistus, tämä sote-uudistus. Seuraavaksi on katsottava sisälle sinne palveluihin, miten niitä voidaan uudistaa ja vaikkapa ennaltaehkäisyä tehdä, varhaisempaa puuttumista paremmin. Meillä on hyvin korjaava järjestelmä. Teidän veroesityksenne tarkoittavat nimenomaisesti sitä, kun te kohdistatte tuloverokevennyksiä kaikkiin tuloluokkiin, niin suhteessa siitä rahapotista, joka käytetään, niin kaikkein isoin osa menee kaikkein hyvätuloisimmille. Mutta me halutaan myöskin kannustaa ihmisiä tulemaan töihin, jolloin ihmiset saavat työn kautta myöskin. Anna-Kaisa, hyvä. Samanaikaisesti, kun te haluatte leikata kaikkein köyhimmiltä esimerkiksi asumistukea tällaisten elinkustannusten aikana, niin te haluatte käyttää ison osan tästä teidän verokevennysrahapotista kaikkein varakkaimmille, kaikkein vauraimmille. Tästä on laskelmat olemassa, se pitää paikkansa. Tässä on turha väittää mustaa valkoiseksi. Ja nämä teidän miljardileikkaukset, mitkä te menopuolelta aiotte ottaa, niin eihän se mitään muuta tarkoita kuin sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Tälle tilanteelle. Menoja on hillittävä, mutta on selvää, että sote-menot tulevat kasvamaan tulevina vuosina, ja sitä menojen kasvua on pystyttävä hillitsemään. Se on ihan kestävyyskysymystä. Meidän lapsemmekin voivat elää hyvinvointivaltiossa. Otetaan seuraavaksi lappuäänestys, eli nyt pitää ottaa sitten joko tai kanta. Eli on parempi korottaa veroja kuin leikata julkisia palveluita ja sosiaalietuuksia. No niin. Anna Kontula, haluatko perustella oman kantasi? No en mä ymmärrä, mitä perusteltavaa sillä on. Sosiaalietuudet ja ne julkiset palvelut, joita tässä nyt yleensä leikkuulaudalla on, niin ne on sellaisia ihmisten perusarkea turvaavia asioita, joista nyt viimeiseksi pitää leikata, jos valtio ylipäätään haluaa perustella oman olemassaolonsa. Ja sen takia nämä onkin aika surkeita nämä isot leikkauslistat, koska puolueilla niistä puuttuu se konkretia, että mitä sitten leikataan, jos leikataan. Kun kysytään, että leikataanko tästä tai tosta, niin mistään ei loppujen lopuksi sitten oltaisikaan leikkaamassa näiden peruspalveluiden osalta. Ja sitten kun VM esittää, että mitä konkreettisesti tarkoittaa tässä mittakaavassa, jos lähdetään leikkaamaan, niin sitten ei löydykään yhtään poliitikkoa, joka olisi sitä mieltä, että joo, justiinsa me tarkoitettiin, kun me puhuttiin siitä sopeuttamisesta. Iiris Suomela. Niin meillä on sellaisia palveluita, joissa todella puhutaan ennemmin kustannusten kasvun hillitsemisestä kuin leikkauksista, ja sosiaali- ja terveydenhuolto on tästä hyvä esimerkki. Väestö ikääntyy ja palvelutarve kasvaa, meillä myös hoidot kehittyy, mikä on tietysti hieno asia, ja sen takia sieltä on kyllä vaikea lähteä leikkaamaan. Tämä kokoomuksen miljardi sotesta tuntuu tarkoittavan aina vähän eri asiaa riippuen, että keltä kysyy, tuleeko se ensi vuonna vai 10 vuoden aikana, ja pitää nähdä ikään kuin realismi siinä, että me ei voida sieltä ihan kauhean paljon säästää. Se yksityistäminen vaikkapa ei ole mikään taikatemppu tässä. Sitten taas koulutus, sinnehän meidän pitäisi panostaa entistä enemmän meidän yritysten kasvulle. Isoin este tällä hetkellä on osaajapula, ja jos me sinne laitetaan lisää tulppaa, niin ei meillä ole kohta enää mitä verottaa, ei meillä ole kohta taloudella pohjaa lainkaan. Ja sen takia todella hyvä, että on otettu opiksi. Ne 2015 koulutusleikkaukset oli aivan katastrofaalinen virhe, josta me maksetaan nyt isoa hintaa. Sen takia sitä koulutusta, Jouni, suojataan niiltä leikkauksilta, että kun sieltä ottaa euron pois, niin saattaa huomenna maksaa 5 euroa. Se ei ole siis oikeaa säästämistä, jos tehdään tällaisia typeriä leikkauksia. Sama sen asumistuen kanssa. Meillä on kaupungeissa hirveä työvoimapula ja paljon pienipalkkaiset työntekijät elää nimenomaan sen asumistuen kanssa niin, että jos sitä ei saisi, niin ei he pystyisi asumaan kaupungissa ja tekemään sitä työtä. Just tänään keskustelin Kaupan liiton kanssa. Kyllä siellä palvelualalla tiedetään, että jos asumistukea ei nykyisellään olisi, niin ei niitä työntekijöitä myöskään löytyisi. Jälleen kerran ihan hirvittävää myrkkyä meidän taloudelle. Eli myöskään siitä asumistuesta leikkaamisessa ei ole kyllä mitään järkeä. Mutta tässä on juuri se, että opetus- ja kulttuuriministeriö on esimerkiksi toisiksi suurin hallinnonala, eli varmaan sielläkin löytyy leikattavaa. Mutta sitten on aloja, joihin pitää panostaa. Esimerkiksi peruskoulu. Me tarvitaan lisää tunteja, pienempiä ryhmiä, enemmän aikuisia. Niin meidän pitää pelastaa meidän peruskoulu ja satsata siihen. Mutta mitä tulee sitten laajemmin näihin sopeutuksiin ja veronkevennyksiin, niin tässä kyllä jaan tämän vasemman puolen ajatuksen, että kyllä se on niin kuin kokoomukselta vastuutonta tällaisessa taloustilanteessa luvata miljardiluokan veronkevennyksiä, koska se tarkoittaa taas tulopohjasta miljardi pois. Ja kun tämä on laskettu, te olette ilmoittanut, että kenenkään, että progressio ei saa kiristyä, niin silloin ne hyvätulostenkin veroja pitää keventää, jos te haluatte toteuttaa tämän teidän vaalitavoitteen. Eli mieluummin, jos
että mäkin toivon, että veroja pystytään pitkällä aikavälillä keventämään, mutta tässä taloudellisessa tilanteessa niin lähtisin mieluummin silloin pieni- ja keskituloisista palkansaajista, ei niistä kaikista parempituloisista. Näinpä. Sakari Puisto. Joo, siis Suomessa työnteon verotus on kovin korkeata, että mielestäni sitä ei pitäisi lähteä korottaa, pikemminkin purkaa sitä kaikista kovinta niin kuin kannustin ongelmaa verotuksen kasvussa. No tietysti pitää mielessä se, että meidän fiskaalipolitiikan tilanne on tosi vaikea, eli tämä verotuksen kohtuullistaminen pitää kuitenkin tehdä fiskaalitalouden puitteissa. Jos otetaan vähän sen isomman perspektiivin, niin täytyy sanoa, että muakin kuitenkin hämää se, mitä puhuttiin tässä aikaisemmassa kysymyksessä siitä, että kuitenkin niin kuin pääomatalouden puolella asiat on mun mielestä ollut aika toisin, että on niin kuin satoja tuhansia miljardeja pumpattu. Tämä on siis kansainvälinen ongelma erilaisille niin kuin markkinoille, ja ne, ketkä on niin kuin tämän talouden piirissä, niin he on kyllä niin kuin hoitaneet asiansa oikeinkin hyvin siinä, missä niin kuin tavallinen työnteko tai yrittäjyys on kovinkin verotettua, että tämä on mun mielestä iso ongelma ja siihen pitäisi ihan kansainvälisesti kiinnittää huomiota. Sen takia mä myös kannatan niin kuin veropohjan tiukentamista tältä osin. Selvä. Mennään sitten tähän. Voinko vielä avata, kun tässä kokoomukselta sanottiin tässä näin vähän tällainen, että eli työn verotusta, sen takia tätä ei saa kiristää tässä hetkessä. Päinvastoin pitäisi alentaa. Kukaan ei ole esittänyt työn verotuksen mutta täällä on erilaisia keinoja ollut kuitenkin kyllä, tässä mutta näin. ei työn verotuksen kiristämistä ole parempi tulosilta teillä oli siihenkin. Mutta omistusten ja omaisuuden, näitä ja porsaanreikien yritysten. Mutta saanko sanoa loppuun ei tarkoita yhdellekään palkansaajalle kireämpää verotusta. Joka tapauksessa meidän linja on se, että työn ja yritysten verotusta ei tässä tilanteessa pidä korottaa, koska niiden mieluumminkin se, että jos niitä alennetaan, helpotetaan tätä, että ihmiset pääsee töihin. Se tuo heille myöskin osallisuutta yhteiskunnassa, toimeentuloa, kaikkea hyvää meidän koko yhteiskunnalle ja rahoituspohjaa näille palveluille. Ja yritysten se, että heitä ei rokoteta korottuvalla verotuksella, niin auttaa heitä myöskin pärjäämään, palkkaamaan lisää työntekijöitä ja saadaan sitä kautta sitä kasvua Suomelle. Samasta syystä on samaa mieltä kuin Iiris tästä, että koulutukseen pitää panostaa, TKI-toimintaa pitää panostaa, että me saadaan sitä tulevaisuuden Suomeen rakennettua. Tämä on ihan välttämätöntä. Suomessa työn verotus on todella korkealla tällä hetkellä ja kristillisdemokraatilla on myös se, että työn ja yrittäjyyden verotusta ei saa kiristää, päinvastoin pieni- ja keskituloisten verotusta pitää alentaa ja pidemmällä aikavälillä sitten myös niin kuin muidenkin. Ja siinä mielessä me ollaan painotettu, että mieluumminkin jos kiristetään, niin kiristetään sitten haittojen, niin kuin haittaveroja nostetaan. Mutta sitten näistä palveluista Jouni nosti oikeastaan esiin, mikä on yksi erittäin tärkeä, että meillä ihmiset voi hyvin, lapset ja nuoret voi hyvin ja tietyllä tavalla tässä esimerkiksi se koulureformi tietyllä tavalla siinä mielessä, että meillä lapset todella oppii perusasiat koulussa, lukemaan, laskemaan, kirjoittamaan. Nyt meillä menee läpi peruskoulun ja sillä tullaan erittäin huonoilla perustaidoilla ja se kyllä vaikeuttaa sitten ja altistaa syrjäytymiselle ja työelämään tarttumisen vaikeutta ja niin edelleen. Ja sitten haluaisin tuohon edelliseen kysymykseen vielä kommentoida sen verran, kun oli, että eläkeläisten työssä teko tai noita verotusporkkanoita versus nuorten, niin onhan meillä, että nuoret voi opiskella ja tehdä työtä lajin verran ilman, että verotetaan tai se on hyvin matalaa. Ja totta kai, niin kuin jos ajatellaan, että eläkeläiset, heillä on oikeus olla eläkkeellä, mutta meillä on erittäin paljon hyväkuntoisia, jotka haluaisi tarttua vaikka osa-aikaiseen tai puoliaikaiseen. Ja kyllä me, jos pidetään esimerkiksi eläkkeiden verotus erillään ja sitten he vastaavasti voisi tarttua hyvin matalalla veroasteella tai tehdä ehkä tonnin kuukaudessa ilman mitään veroja ja sitten hyvin pienellä veroprosentilla ne verotulot he yhteiskunnalta saamatta, jos he ei tarttuisi töihin. Mutta jos he tarttuu, niin yhteiskunta saa kuitenkin verotuloja ja ennen muuta sitten esimerkiksi terveydenhuollon sektori, vaikka puolipäiväisenä, osa-aikaisena voi saada hyvinkin ammattitaitoista tukea niin kuin sille sektorille. Että mä ajattelen, että sitä potentiaalia on siellä kyllä, semmoista käyttämätöntä potentiaalia ja ajattelisin, että siellä on yksi semmoinen iso puoli, mistä oikeasti voitaisiin saada apua. Joo, selvä. Oliko Anna Kontula puheenvuoro vielä? Joo, mä vielä sanoisin sen verran tähän, että työn verotuksesta on vaikea puhua, koska oikeasti mitään työveroahan meillä ei ole, vaan meillä on erinäisiä veroja, jotka kohdistuu työntekoon sitten eri tavoin, ja sitten se menee vähän höttöiseksi, että mistä puhutaan. Mutta on hyvä muistaa, että tällä hetkellä, jos katsotaan tuloveroja, joita meillä oikeasti on, niin meillä pienituloiset
maksaa portaikon mukaan veroa. Mitä enemmän tuloa, sitä enemmän veroa maksetaan, mutta sitten kun mennään niihin suurituloisimpiin luokkiin, niin siellä voi melkein valita se veroprosenttinsa. Et meillä on hyvin suurituloisia ihmisiä, jotka maksaa saman verran veroa kuin peruspäivärahalla oleva työtön ihminen. Niin kyllä tässä on edelleen tekemistä, että tämä olisi ihmisten mielestä edes oikeudenmukainen tämä meidän verotusjärjestelmä. Hyvä. Sitten nopeasti vielä lukijan kysymys tähän teemaan liittyen. Se tulee vastaukset pyydetään Anna-Kaisa Ikoselta ja Jouni Ovaskalta. Eli kuntien vastuulta lähtivät sote-asiat pois hyvinvointialueiden myötä. Pitäisikö kuntia yhdistää? Perustele lyhyesti. Ensin Anna-Kaisa Ikonen lyhyesti, sitten Jouni Ovaska lyhyesti. Mä oikeastaan lähden siitä, että me tarvitaan kuntauudistus, mutta me tarvitaan enemmänkin uudistus siihen, että me annetaan nyt tässä tilanteessa kuntien erilaistua. Me ollaan oltu tällaisessa yhtenäiskuntamallissa tähän asti ja ajateltu, että kaikkien kuntien pitää selvitä samoista tehtävistä. Mitäs jos ajateltaisiin ihan uudella tavalla, että annetaan kuntien olla. Meillä on isot kaupungit, me ollaan ehdotettu valtiolle tällaista allianssia. Voitaisiin vaikka lähteä yhdessä luomaan kasvua, hakea ratkaisua vaikka kansainvälisten osaajien houkutteluun, ilmastonmuutokseen, moniin kysymyksiin. Meillä on välineet ja ollaan korkeakoulukaupunkeja, jossa pystytään ratkoon isoja maailmanluokan kysymyksiä. Ja sitten taas toisen pienemmän kunnan identiteetti voi lähteä vähän toisenlaista asioista, niin sallitaan tätä. Lähdetään mieluummin sitten karsimaan vielä kuntien normeja. Voitaisiin antaa tilaa vaikka uudenlaiselle vapaakuntakokeilulle, vaikkapa TE-palveluissa, jotka tulee uutena kuntien vastuulle. Että lähdetään miettimään vähän uudella tavalla tätä kuntapolitiikkaa. Niin mä lähtisin mieluummin tästä. Musta tuntuu jotenkin, että tässä on käyty niin paljon tällaista hallintohumppaa tähän asti nyt tätä kuntaa ja sotea ja muuta, niin nyt voisi olla aika katsoa tätä. Koska kuntien tehtävä, me ollaan tähän asti hyvinvointiyhteiskunta, on ollut yhtä kuin hyvinvointikunta. Jatkossa kunnat onkin sitten enemmän tämmöisiä elinvoima- ja sivistyskaupunkeja. Ja siinä mielessä voisi olla paikka kuoriutua ihan uudelleen ja miettiä tehtävät uudelleen. Joo, nimenomaan tässä hyvinvointialueet on vasta aloittanut ja muutaman kuukauden ollut, niin tilanne pitää rauhoittaa ja katsoa, että miten hyvinvointialueet ja miten kunnat pärjäävät ja mitä tarpeita sieltä tulee. Ennen kaikkea meidän pitää huolehtia, että niissä kunnissa edelleen on ne lähipalvelut saatavilla. Ne terveyspalvelut on oltava kunnissa. Ja kyllä niin kuin näen, että kuntia tarvitaan, siellä on se opetustoimi, siellä on ympäristö, siellä on tekninen palvelu, ne on ihmisen lähiyhteisöt, harrastukset, kaikki kunnat tuottaa niitä palveluita ja meidän pitää huolehtia, että kunnilla on rahaa siihen. Että kyllä varmasti niin kuin valtionosuusjärjestelmääkin pitää tarkastella ja ei voi olla niin vaan, että meillä on esimerkiksi menestyvä Helsinki ja sitten, että meillä alkaa olemaan kuntia, jotka ei pärjää. Meillä voi olla, että tulee että kunnat saattaa haluta yhdistyä, mutta ei me mitään pakkoliitoksia haluta. Joo, hyvä. Kiitos. Siirrytään sitten seuraavaan teemaan. Joo, kiitos. Seuraava teema on turvallisuus. Tässä vaalikauden päätteeksi vielä eduskunta äänesti selvin luvuin NATO-jäsenyyden puolesta, mutta siellä, kuten tiedämme, niin Unkarin ja Turkin ratifioinnit vielä odottavat. Mutta jos tässä nyt sitten NATO-jäsenyys tänä kuluvan vuoden aikana sinetöidään, niin yksi esiin nouseva kysymys voi olla esimerkiksi NATO-tukikohdan perustaminen mahdollisesti Suomeen. Ja tosiaan toimitaan niin, että kaikki eivät tässä tentissä vastaa kaikkiin kysymyksiin, mutta pyrimme siihen, että jokainen pääsee tasapuolisesti ääneen. Ja tähän seuraavaan kysymykseen pyydetään vastaus Sanna Marinilta ja Sakari Puistolta. Ja kysymys kuuluu näin: voisiko Naton tukikohdan sijoittaa Pirkanmaalle? Ja lyhyet perustelut, Sanna Marin. SDP lähtee siitä, että me emme halua etukäteisesti sulkea mitään ovia Suomen tulevalta NATO-jäsenyydeltä. Me emme ole esittäneet tai asettaneet mitään reunaehtoja, emme tukikohtien, emme joukkojen, emmekä minkään muunkaan suhteen. Mielestäni on tärkeää, että meillä on mahdollisuus yhdessä puolueiden kanssa konsensuksessa hakea ratkaisuja esimerkiksi ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon puitteissa, joten me emme ole esittäneet emmekä asettaneet tällaisia ennakkoehtoja, mutta samalla on todettava se, että ei NATO ole näitä pysyviä tukikohtia pitkään aikaan mihinkään sijoittanut tai uusia perustanut, eli en pidä kovin realistisena sitä, että esimerkiksi tämä kysymys nyt tulisi Pirkanmaan eteen tulevalla vaalikaudella, mutta keskustelua siitä, minkälainen NATO-jäsen Suomi haluaa olla, niin sillä kyllä on sijaa, ja uskon, että tämä selontekoprosessi voisi olla hyvä parlamentaarinen tapa sitä keskustelua käydä parlamentaarisesti eduskunnassa, eduskunnan piirissä, hallituksen kanssa, yhdessä tasavallan presidentin kanssa. On arvokasta, että meillä on ulko- ja turvallisuuspolitiikassa laajat hartiat ja erittäin hyvä yhteistyö puolueiden välillä.
Voisiko Pirkanmaa kuitenkin olla tietyllä tapaa potentiaalinen kohde, jos tämmöiseen keskusteluun jossain sitten päästään syvemmin, Sakari Puisto? Niin, siis me ollaan tehty ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa parlamentaarisessa yhteistyössä, niin kuin pääministeri hyvin kuvasi tässä. Siis vastaus on, että kyllä voisi olla, mutta näkisin niin, että Naton suurin merkitys on nimenomaan tässä artikla 5 tuomassa ennaltaehkäisevässä vaikutuksessa, ja siten en näe näköpiirissä sille tarvetta nyt. Voihan tilanne muuttua. Mitä tulee tähän Naton tukikohtapolitiikkaan itäisessä Euroopassa, niin heillähän on esimerkiksi Baltiassa tällaisia niin kuin forward presence-tyylisiä joukkoja, eli kiertäviä joukkoja, joitakin tuhansia henkilöitä, niitä on jonkun verran vahvistettu siellä myös ilmavoimien yksiköitä, että jos sitä nyt ajattelee Suomen tilanteen kannalta, mikä se nykyiselläänkin on, niin meillähän on hyvin aktiivista harjoitusyhteistyötä nyt jo, että meillähän on itse asiassa varmaan joka kuukausi täällä on erilaisella kombinaatiolla jokin harjoitus, että oliko ne sitten NATO-joukkoja tai pohjoismaista yhteistyötä tai sitten näitä brittien vetämiä JEF-joukkoja, niin se vaihtelee, että ne ajaa melkein saman asiansa. Kiitos. Otetaan tähän lukijan kysymys ja tähän pyydetään vastaus Anna Kontulalta ja Jouni Ovaskalta. Ja luen lukijan kysymyksen sellaisenaan. Suomessa ei toteudu tasa-arvo, kun vain miehillä on pakollinen asevelvollisuus. Kun Venäjä on osoittautunut hyvinkin sotaisaksi ja arvaamattomaksi valtioksi, niin pitäisikö mielestänne myös naisilla olla pakollinen asevelvollisuus tai vähintään jonkinlainen siviilipalvelus, joka hyödyttäisi maanpuolustuksessa? Näin siis lukijan kysymys ja Anna Kontulan vastaus. Ensinnäkin totta kai meidän pitäisi päästä tilanteeseen, jossa kaikkia sukupuolia kohdellaan tasa-arvoisesti. Mikä se ratkaisu sitten voisi olla? Mä en kannata, että me tuplataan meidän reservi. Ei ole toistaiseksi laskelmissa näkynyt mitään siitä, että sellaiselle olisi tarvetta. Ja samanaikaisesti me tiedetään, että ne turvallisuusuhat, joihin meidän pitää varautua, niin saattaa olla myös muunlaisia kuin aseellisia. Saattaa olla pandemia, saattaa olla myrskytuho ja kaiken näköistä. Joten ehkä niin kuin järkevä ratkaisu voisi olla jonkinnäköinen kansalaispalvelu, jonka sitten jotkut voivat suorittaa aseellisena ja toiset sitten ensiapu, pelastus, logistiikka tehtävien harjoittelussa. Ja samalla ehkä lyhentää tai muokata sitä siihen suuntaan, että se ei veisi vuotta pois meidän nuorilta. Et nythän tilanne on se, että jos sä oot asevelvollinen, niin sä valmistut vuotta myöhemmin niin työmarkkinoille sen takia, että sitä puolta vuottakaan ei pysty tekemään mitenkään järkevästi meidän nykysysteemissä. Mitä Jouni Ovaska? No meidän asevelvollisuuteen perustuva armeija on ihailtu ympäri maailman ja yksi syy on varmasti siinä, että ollaan erittäin tervetulleita NATOon myös senkin takia. Nyt on ollut hienoa, että kutsunnat saataisiin ulotettua molemmille sukupuolille, että pystytään se tsekkauspiste pitämään. Ja pidän arvokkaana, että ehkä tulevaisuudessa meillä voisi olla myös asevelvollisuus tai on sitten nimi mikä tahansa, joka koskisi sitten molempia sukupuolia. Ja siellä olisi erilaisia tehtäviä. Kaikki eivät varmaan rynkkykädessä lähde tuonne metsään harjoittelemaan, vaan Suomessa on ajateltu aina kokonaisturvallisuutta, eli eri yhteiskunnan alat tekevät yhdessä sen eteen, että Suomi on turvallinen maa. Ja tämän kehittäminen on mun mielestäni tulevaisuudessa sellainen, mitä pitäisi harkita. Kiitos. Otetaan sitten lappuäänestys, eli kaikki pääsevät taas äänestämään punaisilla ja vihreillä lapuilla. Ja Ukrainan sota tietysti on ollut viime vuoden ja tämän vuoden isoja kansainvälisiä asioita. On ehkä selvää, että Ukrainan pärjääminen tässä sodassa Venäjää vastaan on täysin riippuvaista lännen aseellisesta tuesta. Suomi on osaltaan tukenut Ukrainaa sadoilla miljoonilla euroilla. Onko Ukrainaa tuettava tässä sodassa ja jälleenrakennuksessa kustannuksista huolimatta? Sieltä tuli lähes täysin vihreä suora. Sakari Puustola, pikkusen punastakin siellä joukossa. Haluatko perustella ensimmäisenä? Joo, siis Ukrainaa pitää tukea ja se jälleenrakennusta, että kaikissa asiassa nyt pitää joku kustannus. Realismi pitää, että ihan meidän rajallisen koonkin takia, mutta vastaus on kuitenkin ehdottomasti kyllä. Eli kustannuksista huolimatta, Sanna Marin.
No itse ajattelen näin, että Suomi, Eurooppa, läntinen yhteisö, meidän pitää auttaa niin kauan kuin on tarpeen, myös auttaa jälleenrakennuksessa, mutta samanaikaisesti me emme saa unohtaa Venäjän vastuuta. Eli kyllä Venäjän pitää myös maksaa sodasta, niistä tuhoista, joita se aiheuttaa joka päivä tuhoamalla esimerkiksi infrastruktuuria, puhumattakaan sodan muista kauheuksista. Eli itse kyllä ajan vahvasti sitä myös eurooppalaisilla areenoilla, että nämä Venäjän jäädytetyt varat, yli 400 miljardia, jotka on jäädytetty, niin pitää löytää oikeudelliset keinot, että nuo varat voidaan käyttää Ukraina hyväksi. Ei ole oikein se, että Venäjä käyttää tällä tavalla voimaa toista maata kohtaan, vaan sen pitää myös taloudellisesti vastata tästä tuhosta, mitä se aiheuttaa. Iiris Suomela. Tässä ukrainalaiset taistelee koko Euroopan vapauden ja yhtenäisyyden puolesta ja sen takia ukrainalaisten tukeminen on ihan keskeisen tärkeää. Ehkä Suomessa ei ole niinkään käyty sitä keskustelua, että raha olisi se haaste, mutta kyllähän on monia Euroopan maita, joissa näin on. Ja sen takia haastan kyllä kaikki puolueet pohtimaan, että mikä sitten on se EUn yhteinen mahdollisuus varmistaa, että raha ei ole este Ukrainan tukemiselle. Kun tähän pisteeseen mennään, niin aika monesta, varsinkin oikeistopuolueesta, rupeaa tulemaan epäilystä, mutta kerran kun sitä vapaana olevaa kalustoa on Euroopassa. Ja sitä voi olla kauempana itärajasta helpompi ottaa käyttöön, mutta raha on se huoli. Niin kyllähän meidän kannattaisi silloin yhteisesti varmistaa, että eurot ei ole este Ukrainan tukemiselle. Eli todella tässä ajassa tarvitaan vahvempaa ja yhtenäisempää Eurooppaa, ja se tarkoittaa silloin myös taloudellisen yhteisvastuun kantamista tästä Ukrainan tukemisesta ja auttamisesta. Ja tähän vielä keskustalta kommentti. No niin kuin tässä todettu, niin ukrainalaiset taistelee siellä jokaisen meidän puolesta. Ja tässä kyllä kiitos pääministerille, että hän on ollut johdonmukainen ja myöskin eurooppalaisilla areenoilla on nimenomaan vaatinut ja pyytänyt, että miten saadaan nämä venäläisiltä otetut varat käyttöön. Ja sitä työtä pitää painetta luoda edelleen siellä Euroopan unionissa. Mutta jälleenrakennus, kun siihen vaiheeseen toivottavasti päästään, niin siihen tarvitaan koko maailmaa, kansainvälistä yhteisöä ja isoja rahoittajia, että pelkkä Euroopan unioni ei riitä rahoittamaan jälleenrakennusta, vaan me tarvitaan kaikki siihen mukaan. Anna-Kaisa Ikonen, lyhyt kommentti, sitten mennään eteenpäin. Täällä on hyvin sanotettu se, että Ukraina todella taistelee tällä hetkellä meidän kaikkien puolesta ja se on meidän moraalinen velvoite olla tukena ja apuna ja me tarvitaan siihen myöskin laajaa kansainvälistä yhteisöä. Me voidaan yhtenä maana muiden joukossa vaikuttaa myöskin siihen, että tämä tahtotila säilyy laajasti. Ja kyllä tämä tietysti jokaisen meistä, musta on ollut ihana täällä Tampereella seurata, miten ihmiset on lähtenyt pyyteettömästi auttamaan, ollut valmiita niin kuin lahjoittaa niin yksittäiset ihmiset kuin eri yhteisöt, yritykset. Ja mekin ollaan kaupunkina tehty paljon Kiovan kanssa yhteistyötä ja käyty kirjeenvaihtoa sinne säännöllisesti ja se näkee, mikä se merkitys sillä on. Että on tärkeää, että paitsi että me puhutaan valtioista, niin ollaan kaikki toimijoina matkassa tässä mukana. Joo, yhtenä rintamana ollaan tässä ulkoisen turvallisuuden suhteen, entäpä sitten sisäisen turvallisuuden suhteen, mennään seuraavaksi siihen. Katuväkivalta on noussut kuluneen vuoden aikana, viimeistään ehkä jo hieman ennen sitä jossain määrin otsikoihin jonkin sorttiseksi huoleksi jopa pääkaupunkiseudulla, jopa Tampereella viime aikoina. Moni on ehkä huolissaan siitä, että Suomi olisi jollain tapaa Ruotsin tiellä nuorison jengiytymisen suhteen. Miten nuorison jengiytymistä voidaan ehkäistä ja otetaan tähän ensimmäisenä vastaus Sari Tanukselta. Nuorison jengiytyminen ja katuväkivalta ja kaiken kaikkiaan nuorison pahoinvointi on todella iso ongelma ja siihen olisi puututtava kyllä tosi napakasti ja eri keinoin. Tietysti se, että meillä on etsivää nuorisotyötä, siihen tarvitsisi panostaa kaiken kaikkiaan perheiden matalan kynnyksen tukeen, apuun niissä perheissä, joissa haasteita on siihen linkittyy niin alkoholi- kuin huumehaasteet. Mutta sitten niin kuin on tuossa aiemmin nostettu esiin esimerkiksi kouluissa, että meillä lapset käy peruskoulun ja he tulee erittäin huonoilla perustaidoilla. Alaluokilla pitäisi oppia lukemaan, laskemaan, kirjoittamaan. Jos me päästetään oppilaita läpi huonoilla perustaidoilla, niin se kyllä altistaa syrjäytymiselle ja myös sitten jengiytymiselle ja mitä kaikkea se tuokaan tullessansa. Totta kai sitten, jos me ajatellaan, niin meidän poliisivoimat on tällä hetkellä aivan liian niin kuin pienet ja heikot, eli poliisia pitäisi vahvistaa, jotta he pystyisivät jalkautumaan myös ne kaduille, mutta viemään myös viestiä kouluille. Me tiedetään, että silloin kun on kontaktipintaa myös haasteellisten nuorten kanssa, niin me voidaan ohjata. Tietysti alkoholi,
nämä haasteet on sellaisia, joiden hoitoon pitäisi niin kuin tarttua napakasti ja myös sellaisiin niin kuin pitempiaikaisiin hoitoihin. Ja sitten jos ajatellaan, että tokihan myös näistä rangaistuksista ollaan puhuttu, niin kyllä ollaan sitä mieltä, että tietyllä tavalla rangaistuksia pitäisi myös koventaa, kiristää, mutta ei vaan rangaistuksia, vaan samanaikaisesti pyrkiä niin kuin hoitamaan ja saamaan niitä haasteita, ongelmia, mitä nuorilla on kertynyt, niin myös sitten ehkä niiden rangaistusjaksojen aikana. Ollaanko tässä Ruotsin tiellä, Iiris Suomella? Mielestäni tässä pitää katsoa myös suomalaisten kaupunkien välisiä eroja. Tamperehan pärjää paljon pääkaupunkiseutua ja Turkua paremmin. Täältä paikallinen poliisi vuoden alussa kommentoi, että meillä on monissa perusasioissa täällä onnistuttu. Alueellista eriarvoisuutta on saatu torjuttua tehokkaasti kaavoituksella, panostamalla kouluihin ja päiväkoteihin ja nuorisotyöhön ympäri Tamperetta. Me ollaan pystytty nimenomaan myös etsivän nuorisotyön kehittämisen, poliisin, nuorisotyön yhteistyön kautta torjua näitä haasteita. Ja tietysti näistä onnistumisista toivoisi, että muut kaupungit pystyy ottamaan opiksi. En sano, etteikö Tampereellakin haasteita olisi, mutta kyllä se ero vaikkapa meidän ja paljon pienemmän Turun värillä on aika selkeä. Ja näähän on niitä toimenpiteitä, joista aiemmin tällä vuosituhannella on leikattu, ja siitä sitten maksetaan tietysti hintaa, jos vaikkapa siellä nuorisotyössä ja kouluissa ei ole riittäviä resursseja kohdata näitä nuoria. Mitä tulee rangaistusten koventamiseen, niin siinä kohtaa, kun nuori tai nuori aikuinen joutuu vankilaan, niin hänet kyllä todella imastaan sinne rikollisjengiin mukaan. Ja tämä riski pitää ottaa vakavasti. Sen takia liian kevyellä kädellä ei kannata nuoria vankilaan työntää. Ja onneksi siis alaikäisiä nuoria ei Suomessa kovin herkästi vankilaan laiteta. Se on aivan oikein, koska se on pahimmillaan sellainen ratkaisu, joka lisää eikä vähennä rikollisuutta. Totta kai meidän tavoitteena pitää olla edistää turvallisuutta, vähentää rikollisuutta, eikä vaan ikään kuin automaattireaktiona ajatella, että tiukemmat rangaistukset, se on se oikea tie, kun sehän saattaa pahimmillaan lisätä ongelmia. Kiitos. Miten tilanteen näkee perussuomalaiset? Me tarvitaan pehmeitä keinoja ja me tarvitaan kovia keinoja, mukaan lukien tämä kriminaalipolitiikka ja sen tiukentaminen ja myös tämä rikosoikeudellinen vastuu ja sen ikäraja on ongelma ainakin, siis 15 vuotta. Mutta hyvä kysymys, että ollaanko me Ruotsin tiellä, on siihen mielessä hyvä kysymys, että tämä Ruotsin tie nyt tunnustetaan kuitenkin, että siis Ruotsi on aika pahassa tilanteessa, siellä on nyt uusi hallitus ollut jo jonkin aikaa ja he tekevät kurssin muutosta, mutta sitä tulee olemaan hyvin vaikea. Että kyllä mä tämän maahanmuuton nostan siinä, että jos me otetaan laajamittaista maahanmuuttoa ongelmallista maista, niin siitä vaan seuraa ongelmia. Tämä on valitettavasti kylmää realismia. Mutta kyllähän Ruotsissa myös kouluiden tilanne on merkittävästi Suomeen heikompi. Se on ihan katastrofaalinen. Juuri näin. Eli Ruotsin kohdalla ei voi kyllä sanoa, että ongelma olisi maahanmuuttoa, vaan kyllä se on ruotsalaisen hyvinvointivaltion epäonnistunut. Kiitos. Otetaan Anna Kontula vastaus tähän. Joo, mun nähdäkseni Suomessa, jos meillä nyt jonkinnäköinen jengiytymisilmiö on käynnissä tai jengiytymistrendi, niin sitä selittää paremmin sosioekonominen eriytyminen kuin maahanmuutto. Ja tämä on semmoinen ilmiö, joka on toistunut historiassa aika monta kertaa Suomessa ja muualla, mikä on hyvä juttu, koska meillä on tästä paljon tutkimusta. Me tiedetään, mikä toimii ja mikä ei toimi. Rangaistusten koventaminen ei toimi, jos tavoitteena on ilmiön hillitseminen. Sen sijaan tietyt pehmeät keinot toimii. Just luin tutkimuksesta, jonka mukaan pelkästään se, että nuori saa toisen asteen koulutuspaikan, niin se jo vähentää todennäköisyyttä rikollisuuteen merkittävästi. Näin simppeli yksinkertainen juttu. Jos me tähän rinnalle saataisiin vielä oikeasti toimivat päihdepalvelut alaikäisille, nythän on käytännössä mahdotonta päästä alaikäisen päihdesairaan ihmisen hoitoon Suomessa, niin se auttaisi hirveästi. Jos me saataisiin meidän lastensuojelun niin kuin kodin ulkopuolelle sijoitettujen lasten huolehtimisen järjestelmä toimii oikeasti lasten edun mukaisesti, niin se veisi meitä jo pitkälti eteenpäin. Nämä on kaikki tutkittuja keinoja, joista me tiedetään, että ne auttaa asiaa. Niin miksi emme, jos me tiedetään, että tämä toimii ja tämä ei toimi, niin miksi emme tekisi sitä, mikä toimii? Kiitos. Vielä Ikonen ja sen jälkeen Mari ja sitten mennään seuraavaan teemaan. Joo, kiitoksia. Kyllä meidän täytyy vahvasti puuttua siihen, että jos tällaista nousee, me ei olla tällä hetkellä vielä, mä oon poliisinkin kanssa tässä keskustellut täällä alueella, niin heidän arvio on, että meillä ei vielä tällaista jengiytymistä ole tällä alueella nähtävissä samalla tavalla kuin mitä monella muualla. Mutta nyt on se hetki meidän toimia myöskin ja ehkäistä sitä, että sitä ei lähde toteutumaan. Ja siinä mielessä, jos tällaisia alkaa nousta, niin kuin syksyllä oli hiukan pieniä orastavia, huolestuttavia ilmiöitä täällä, niin se, että niihin tartutaan lujasti.
Katuturvallisuuden osalta, ihmisten kokemuksen osalta on tosi tärkeää, että pidetään huoli poliisin resursseista, että ne on riittävän vahvat. Mutta kyllä se oikeastaan se, että jos me halutaan ehkäistä tällaista jengiytymistä ja nuorten rikollisuutta, niin lähtee ihan sieltä, että me huolehditaan, että jokaisella lapsella on joku harrastus, vähintään yksi harrastus, että päästään mukaan, että meillä kouluissa annetaan riittävästi tukea, jos tulee erityyppisiä ongelmia, on ne sitten oppimiset tai sosiaalisessa toiminnassa, että otetaan mukaan sitten tarvittaessa, jos ongelmia tulee lastensuojelua, poliisia, koulukuraattoreita, eri toimijoita, että kootaan ne tuen resurssit sinne lapsen ja nuoren ympärille. Niin mä uskon, että sillä me tehdään kaikkein eniten. Ja sitten tämä, mitä Iiris nosti tästä niin kuin kaupunkisuunnittelusta, niin sillä me tehdään myös tosi paljon, että ei päästetä. Tämä Turun esimerkki, siellähän alkaa olla Varissuolla aika isot haasteet tällä hetkellä niin kuin tässä heidän yhteiskuntarakenteessa. Että meillä on kuitenkin onnistuttu täällä ehkä paremmin hajauttaa ja se, että pidetään huoli, että jokainen koulu on hyvä koulu ja että asuinalueet pysyy semmoisena turvallisina ja viihtyisinä, niin sillä me tehdään tätä ennaltaehkäisevää työtä. Kiitos, Sanna-Mari. Tässä on pidetty hyviä puheenvuoroja. Monista puheenvuoroista olen samaa mieltä. Tarvitaan hyvin monenlaisia keinoja ja kyllä näen, että ilmiö on vakava ja siihen pitää puuttua nyt niin, että se ei muutu vielä vakavammaksi. Kyse on näiden nuorten tulevaisuudesta. Sen takia olen myös huolissani tästä leikkauspuheesta, joka tällä hetkellä julkista keskustelua vaalien alla, johon se painottuu, koska nämä leikkaukset tarkoittavat nimenomaisesti silloin leikkauksia sieltä sosiaalityöstä, nuorisotyöstä, kaikesta siitä, mitä meidän pitää tehdä, jotta me voimme tähänkin ilmiöön puuttua. Tarvitaan moniammatillista tukea. Poliisin yhteistyötä sosiaalitoimen kanssa, koulun kanssa, nuorisotyön kanssa, jotta sitten löydetään nämä nuoret ja tilanteisiin pystytään puuttumaan ajoissa, eikä tule sitä väkivallan tekoa tai jengiytymistä tai muuta. Eli kyllä me tarvitaan näitä ammattilaisia. Ne ammattilaiset eivät tule töihin ilmaiseksi, vaan siihen tarvitaan rahaa. Ja jos me haemme tällaisia julkisia leikkauksia, niin kuin oikeistopuolueet on esittänyt, niin se on muun muassa näistä tehtävistä pois. Ja sitten tästä päihde- ja mielenterveyspolitiikasta. Kyllä tänne tarvitaan paljon toimenpiteitä, koska siellä nämä ongelmat nyt tällä hetkellä näkyvät ja tämäkin vaatii resursseja. Eli pidän niin kuin oikeiston näkökulmasta vastuuttomana sitä, että samanaikaisesti ajetaan leikkauksia ja sitten ollaan huolissaan näistä henkilöstöpulakysymyksistä tai nuorten mielenterveydestä tai palveluista tai näistä ilmiöistä, jotka meidän yhteiskunnassamme on. Eli pitää nähdä näiden asioiden kytkös toisiinsa ja tehdä asioita pitkäjänteisesti. Tarvitaan panostuksia, jotta nuoret voi paremmin. Kiitos. Tästä tuli todella monipuolisesti ja laajasti näkemyksiä tähän kysymykseen, ja kuten huomattiin, niin julkinen talous ui tällekin sektorille. Mutta mennään seuraavaan teemaan, kun kello käy. Joo. Seuraava teema, työelämä. Kyllä, eli työelämä. Ja siinä oikeastaan tämmöinen huutava pula-sanapari alkaa olla toistuva sanapari yhä useamman alan kohdalla, kun puhutaan ylipäänsä työvoiman riittävyydestä. Ja se tietysti johtuu siitä, että Suomen väestö ikääntyy, mutta toisaalta on myös erilaisia kohtaanto-ongelmia työelämässä. Ja seuraavaan kysymykseen vastaavat Sari Tanus ja Anna Kontula. Millä keinoin työvoimapula ratkaistaan? Sari Tanus. No, niin kuin nostanut tuossa aiemmin esille, nopea puoli tavallaan esimerkiksi sille terveydenhuollon sektorille on pitänyt näitä ikäihmisiä jo eläköityneitä, koska siellä on erittäin hyväkuntoisia virkeitä, jotka osallistuu aktiivisesti. Kun saadaan vain vahvat veroporkkanat sinne, niin sieltä saadaan kyllä sitä, tai voidaan saada sitä puolia. No sitten toisaalta myös nuorten opiskelun ja työelämän tietyllä tavalla ainakin niin kuin osa-aikaisen yhdistäminen. Mutta tokihan sitten meillä on koulutuspaikkojen lisääminen ja nimenomaan näkisin sen, että siellä pitäisi katsoa, että mille aloille erityisesti tarvitaan niitä paikkoja, missä on suurin pula, niin panostaa sinne. Sitten toisaalta meillä on sektoreita, missä pitäisi antaa ammatti-ihmisten keskittyä niin kuin heidän osaamisalueensa. Eli toisin sanoen, että tätä tukihenkilökuntaa, avustavaa henkilökuntaa pitäisi saada esimerkiksi sote-sektorille huomattavasti enemmän, jotta niin ajatellaan esimerkiksi hoitajia tai lääkäreitä, he pystyisivät keskittymään siihen työhön, mihin he on saanut koulutuksen, eikä niin kuin tällä hetkellä on, että työaikaa menee paljon muuhun. Ja totta kai meillä on sitten työperäinen maahanmuutto, mitä on nostettu esiin, tarvitaan ilman muuta, mutta tässä on erittäin tärkeää, että kielitaitoa hankitaan. Toki on tutkimuspuolella joitakin sektoreita, missä voi pärjätä vaikka englannin tai muulla kielellä, mutta missä tarvitaan suomen kieltä, niin on erittäin tärkeää, että riittävän hyvä kielitaito hankitaan nopeasti ja sitä kielitaitoa parannetaan myös sitten työssä ollessa. Eli paljon, ja tietysti sitten tämä kohtaanto-ongelma on myös se, että
annettaisiin tukea, tavallaan aktivoitaisiin siihen, että työn vastaanottaminen on aina kannattavaa. Kristillisdemokraateillahan on ollut tämä kannustava perusturvaohjelma, jossa nimenomaan eri tuet laitettaisiin yhteen sillä tavalla, että otitpa vastaan osa-aikatyötä tai koko työt, niin työn vastaanottaminen on aina kannattavaa. Ja tällä tavalla pyrittäisiin kannustamaan, että kaikki tarttuisi töihin potentiaalissa mahdollisuuksiensa mukaan. Ja myös sitten tuettaisiin sitä, että jos lähdetään työn perässä esimerkiksi toiselle paikkakunnalle, niin ne aktivoidaan siihen. Eli toisin sanoen kyllä keinoja löytyy, mutta täytyy priorisoida nämä asiat. Anna Kontula, mitkä on teidän keinot tähän? Joo, kiitos. Ensinnäkin sanon tähän alkuun, että mun mielestä näin pieni työvoimapula on ihan paikallaan. Se parantaa työntekijöiden neuvotteluasemaa ja kummasti ehkä se huomattavasti paremmin kuin monet muut niin, keinot niin työvoiman hyväksikäyttöön ja heikkoja työehtoja, joten pieni työvoimapula meillä saa olla. Mutta nyt ongelmana on se, että meillä joillakin aloilla, esimerkiksi sote-alalla, työvoimapula on niin iso, että se uhkaa sitä, että me pystyttäisiin selviämään niistä hoivavelvoitteista, joita julkinen sektori on ottanut kantaakseen. No miten tämä ratkaistaan? Jos me ei haluta niistä velvoitteista lipsua. Me voidaan tehdä jotain teknologian avulla, tuottavuutta voidaan nostaa jonkin verran, siinä on ihan hyviä ituja käynnissä, mutta kovin pitkälle ei päästä sellaisella alalla, missä ihmisiä tarvitaan ja ihmisen pitää olla ihmisen luona aika useasti, niin teknologian avulla ei päästä kovin pitkälle. Ulkomaalaisen työvoiman rekrytointi, sitä voidaan käyttää jonkin verran, se on nyt ihan alkutekijöissään. Siinä pitäisi käydä iso pelisääntökeskustelu, että millaisin ehdoin ihmisiä tänne houkutellaan ja tuodaan töihin. Ja itse katson, että rekrytoinnissa pitäisi pyrkiä sellaiseen perherekrytointiin, että ihmisten ei olisi pakko hylätä puolisoitaan ja lapsiaan kotimaahan voidakseen tulla Suomeen töihin. Mutta tämäkään ei riitä. Hoiva-alalla me ei päästä kuitenkaan siinä aikataulussa riittävän pitkälle niin ulkomaalaisen työvoiman avulla, että se auttaa vähän, mutta se ei yksin riitä. No sitten kolmas tekijä on se, että meidän on pakko niin kuin tästä meidän työvoimamäärästä, joka on täällä, tai potentiaalisista työntekijöistä täällä Suomessa, niin löytää enemmän ihmisiä sote-aloille. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että työehtoja on parannettava niin paljon, että ne muille aloille valuneet sote-alan ammattilaiset niin löytää sieltä takaisin silläkin uhalla, että se tuo jatkossa ongelmia esimerkiksi päivähoidossa työntekijöiden löytämiseen. Mutta sitten se tarkoittaa myös sitä, että meidän pitää pystyä muuttaa meidän työkulttuuria sellaiseen suuntaan, että myös osa-aikainen työ, satunnainen työ on helpompaa, jotta me saadaan työmarkkinoille myös sellaisia ihmisiä, jotka sinne haluaisi tulla, mutta jotka ei esimerkiksi terveydellisistä syistä tai oman läheisen hoivavelvoitteen takia voi ottaa kokopäiväistä työtä vastaan. Ja tässä sote-alalla me ollaan ihan alkutekijöissään, että siellä on monia työpaikkoja, muun muassa Pirkanmaan hyvinvointialueella, joissa tällainen osa-aikainen työskentely ei ole vielä mahdollista. Ja en mä näe niin kuin matemaattisesti mitään muuta mahdollisuutta ratkaista tätä. Tässä on valtava haaste sen kanssa, että mielenterveys ajaa ihmisiä työuupumuksen takia eläkkeelle aivan liian varhain, ja sen takia se ratkaisu, jossa opiskelijat tekee entistä enemmän töitä, ei ole kyllä kestävä, koska sitten me pahimmillaan menetetään ihmiset kokonaan ja kymmeniä vuosia työuraa jää käyttämättä. Eli todella pitää pystyä myös panostamaan työntekijöiden jaksamiseen ja opiskelijoiden jaksamiseen. Keskeinen huolihan siellä on raha, ja opintorahaa pitäisi korottaa. Asumistuesta ei saa missään nimessä leikata, koska se on niiden opiskelijoiden toimeentulo. Ja ylipäätään näkisin, että me tarvitaan lisää paikkoja korkeakouluihin, koska isoin pula on nimenomaan osaavasta työvoimasta. Se tarkoittaa osin ammatillista osaamista, osin korkeakoulutusta. Ilman opiskelijoita me ei kuitenkaan mihinkään päästä, koska ilman opiskelijoita ei synny osaajia. Eli kiinnittäisin huomiota myös opiskelijoiden jaksamiseen ja toimeentuloon. Se on pakko sanoa, että varhaiskasvatuksen työvoimapulan
otan aivan äärimmäisen vakavasti, koska tokikin, jos siellä on sellainen työvoimapula kuin pahimmillaan tällä hetkellä, vanhemmat joutuu jäämään kotiin lapsen kanssa silloin, kun henkilökunta ei ole riittävästi. Ja sitten sieltä työpaikalta puuttuu se vanhempi. Eli se syventää myös muiden alojen työvoimapulaa, jos varhaiskasvatus ei toimi. Luulen hahmottaneeni, mitä Anna tässä haki takaa, mutta ehkä tämä tarkoittaa, että meidän pitää pystyä tekemään vielä kunnianhimoisempaa politiikkaa myös siellä julkisella sektorilla, että me oikeasti kilpaillaan palkkauksessa ja työehdoissa yksityisen sektorin kanssa. Sanna-Mari. Niin kyllä se näin on. Palkat ja työehdot taitaa olla isoin syy sille, minkä takia tällä hetkellä sote-sektorilta valuu muille aloille työntekijöitä. Tämä ei tietenkään ole eduskunnan käsissä. Meillä on onneksi Suomessa työmarkkinamalli, jossa työntekijät ja palkansaajat yhdessä neuvottelee näistä kysymyksistä, ja SDP tukee vahvasti sitä, että meillä on tulevaisuudessakin tämänkaltainen pohjoismainen sopimisen malli. Onneksi palkat nyt nousevat, kun elinkustannuksetkin nousee. Työehtojen puolella sen sijaan on varmasti vielä paljon tehtävää. Työoloihin voidaan vaikuttaa myös johtamisella, sillä että työntekijät itse voivat osallistua paremmin siihen työnsä suunnitteluun ja organisointiin. Sillä on iso hyvinvointia lisäävä vaikutus. Olen samaa mieltä siitä, että tätä osa-aikatyötä, joustavuutta työelämään myös tarvitaan, niin että erilaiset henkilöt voi tulla sote-sektorille töihin ja antaa se oman panoksensa. Me tarvitaan myös niitä ikääntyviä työntekijöitä, jotka haluaisi ja pystyisi vielä tekemään vaikkapa sote-puolella töitä, mutta pohtivat sitä, että onko se heille järkevää ja taloudellisesti kannattavaa. Eli kyllä me tarvitaan myös näitä muutoin eläköitäviä työntekijöitä jäämään sinne sote-sektorille. Mutta 2 sellaista konkreettista asiaa ulkomaisen työvoiman osalta haluan nostaa esille, koska me tarvitsemme myös näitä ulkomaisia osaajia ja ammattilaisia. Meillä on tällä hetkellä pullonkauloja, mitä tulee hoitajien palkkaamiseen. Yksi on tämä kielitaitovaatimus. Mielestäni siitä voitaisiin joustavoittaa niin, että myös työn ohella voisi paremmin oppia sitä kieltä, että ne kielitaitovaatimukset eivät olisi aluksi niin kovia. On paljon tehtäviä, mitä sotessakin voidaan tehdä ilman, että se suomen kieli pitäisi heti olla täydellistä. Ja sitten siinä työn aikana voidaan myös kieltä oppia. Ja toinen kysymys liittyy tähän oman osaamisen, sen todentamiseen ja näyttämiseen. Lääkäreiden osaltahan meillä on järjestelmä, että voi hyväksi lukea ikään kuin se oma osaamisensa osoittaa, että minä osaan nämä asiat, ja sitten pienemmällä oppimismäärällä voidaan tulla suomalaiseen työelämään tekemään sitä työtä. Ja kyllä me tarvittaisiin myös hoitoalalle tätä joustavuutta niin, että voidaan se oma osaaminen, ammattitaito osoittaa ja sitten vaikka paljon pienemmillä ja lyhyemmillä täydennyskoulutusjaksoilla sitten saada se suomalaisen sosiaali- ja terveydenhuollon ammattitaito siihen mukaan. Eli nämä 2 asiaa, niillä saataisiin jo tätä ulkomaisen työvoiman pullonkaulaa ratkottua pitkälle. Joo, eli Jouni Ovaska kommentit ja Anna-Kaisa Ikonen sitten. No ennen kaikkea se, että meillä työssäolon pitää olla aina kannattavampaa kuin joutenolo. Eli se meidän järjestelmä pitää olla sellainen, että aina on kannattavampaa mennä töihin kuin olla kotona. Ja tässä varmasti meillä on tehtävä muutoksia. Toinen on tietysti, miten me sitä sopimisen kulttuuria, tässä on Suomessa hyvä malli, mutta kyllä keskusta näkee, että paikallista sopimista on esimerkiksi voitava lisätä. Ehkä sitten näihin kielitaitovaatimuksiin, mä olisin vähän varovainen sen kielitaitovaatimusten osalta tuolla sote-sektorilla, koska meillä jo tällä hetkellä tulee ikäviä esimerkkejä siitä, että meillä on sote-puolella hoitajia, jotka eivät hallitse suomen kieltä hyvin, ja siellä tulee ikäviä tapauksia esiin. Joo, mä ajattelen, että me tarvitaan ensinnäkin kysynnän ja tarjonnan puolen asioita. Tällä hetkellä, kun ollaan osaajapulassa, niin ehkä erityisesti nämä tarjontapuolen kysymykset korostuu. Siinä on tosi tärkeää, että meillä on esimerkiksi sosiaaliturva, veropolitiikka sellaista, että se kannustaa aina ottamaan töitä, ja toisaalta myöskin työnantajan sitten, että heidän kannattaa myöskin aina rekrytoida ja että on mahdollisimman helppoa rekrytoida, niin tämä on yksi elementti, mutta hyvin samalla tavalla näen kanssa sen, että me tarvitaan erityisesti kasvukeskuksissa, meillä on tällä hetkellä isoja haasteita, me tarvitaan aloituspaikkoja tänne niin siihen varhaiskasvatukseen, mikä tässä tulikin jo esiin siellä, miksi meillä on huutava pula, ja sillä taas voidaan mahdollistaa ihmisten työnteko, kun lapset pääsee hyvään paikkaan hoitoon. Ja toisaalta taas sitten näitä ihan kasvualojen ja työvoimapula-alojen paikkoja on lisättävä niin korkeakoulutuksessa kuin toisella asteellakin. Että me todella tarvitaan hyvin laajasti näitä. Kansainvälinen osaaminen, se on ihan kohtalon kysymys meidän Suomen pärjäämiselle tulevaisuudessa, ja se on monella alalla. Ja tämä, että meidän pitää tehdä se mahdollisimman helpoksi, prosesseja pitää sujuvoittaa, olisi valmis katsoa myöskin tarveharkintaa uudella tavalla, että lähdetään katsomaan avoimesti sitä, että miten me saadaan. Ja sitten täytyy ottaa tässä vaikka just suuret kaupungit mukaan ja mietitään sitä, että miten voidaan sitten helpottaa näiden osaajien tuloa tänne, että heidän puolisot löytää työpaikkoja, että lasten on mahdollista käydä vaikkapa englanninkielistä päivähoitoa, koulua, jopa ylioppilaskirjoitukset pitäisi pystyä tekemään englannin
äidinkielellä, että tämän tyyppisiä tavallaan millä pärjätään. Ja totta kai tietysti suomen kieltä pitää edesauttaa, että ihmiset oppii tai meidän kansalliskieliä ylipäätään, että nämä on niitä tällaisia. Sitten tarvitaan tietysti tuottavuutta, digitalisaatio meidän kannattaa hyödyntää ja ehdottomasti se, että erityisesti sote-puolella meidän haaste on se, että tällä hetkellä se, että miten me saataisiin sitä alan vetovoimaa ja hyvinvointia lisättyä, että miten työntekijät voi hyvin, miten sitä johtamista voisi kehittää ja ihmisten vaikuttamismahdollisuuksia ja kehittymismahdollisuuksia, niin tämän tyyppisiä asioita. Eli tämä ei ole minkään yhden ainoa ratkaisun, vaan hirvittävän laaja kysymys. Sakari Puisto, kommentit. Joo, kiitos todellakin. Tämä on todella laaja kysymys. Tähän liittyy nämä erilaiset koulutuksen kysymykset, siis peruskoulutuksen, ammatillisen koulutuksen, jatkuvan osaamisen, mikä on myös osa tätä kohtaanto-ongelmaa. Myös tämä meidän niin kuin työelämää pitäisi tarkastella uudestaan, siis työhyvinvointia, mitä on niin kuin työelämä 2020-luvulla ja perheystävällinen työ. Että tässä on yksi asia maahanmuutosta sen verran, että siinä pitää olla myös niin kuin työperäisen maahanmuuton suhteen, niin valikoivuus on siinäkin tärkeää, että sitäkin pitää ajatella kriittisesti. Tuottavuus, niin edespäin. Mutta jos mä yhteen kysymykseen, mikä tässä nyt jo muutaman kertaan niin noussut esiin, on tämä ikääntyneet. Niin siinä mä oon itse ollut aikaisemmin työ- ja elinkeinoministeriössä, ja siinä Suomessa on sellainen asia, että sanotaan 5-5 ihminen, kuitenkin vielä aika nuori työelämässä, niin varsinkin jos hän joutuu työttömäksi, niin sieltä on yllättävän vaikea ponnistaa takaisin työelämään. Ja tässä on mun mielestä joku niin kuin työkulttuurissa, siis yhteiskunnallinen epäonnistuminen, että syystä tai toista se ei vaan onnistu hyvin. Ja jos vertaa ihan vaikka pohjoismaiseen tasoon, niin 5-5, 60, saati sen päällä, niin me ollaan aika selvästi alle työllisyysasteessa. Siis siinä määrin, että tässä on joku niin kuin epänormaali asiantila, ja tämän takia mä näen tässä niin kuin potentiaalia, enkä mitään vastakkainasettelua. Tuosta työperäisestä maahanmuutosta on tässä nyt moni nostanut esille sen asian, ja se on myös hallituksen asettama tavoite, että vuoteen 2030 mennessä niin se olisi kaksinkertaistettu, eli noin 50 000 työperäistä maahanmuuttajaa siihen mennessä. Sanna-Mari, mitkä on suurimmat esteet tämän tavoitteen toteutumisessa? No sanoisin, että lukua tuosta pitäisi kyllä vielä nostaa. En usko, että tuo osaajamäärä tulee riittämään. Me tarvitaan enemmän väkeä tänne, ja totta kai meidän pitää myös nähdä koulutus yhtenä väylänä tulla suomalaiseen työelämään, ja on paljon sellaista, mitä voidaan tehdä sen eteen, että ihmiset tänne tulevat. Lupaprosesseja voidaan joustavoittaa, sitä on tehtykin, mutta siellä on vielä paljon tekemistä. Migrissä on kyllä ollut asenneongelmaa myös sen suhteen, että on ennemmin torjuttu ihmisiä tulemasta kuin vastaanotettu heitä. Eli kyllä meillä on paljon sellaista, mitä on jo tehty, mutta mitä pitää vielä lisää tehdä. Ja yksi sellainen asia on tämä meidän kulttuurimme ja se, että mikä tämä ilmapiiri on. Ja pakko sanoa, tässäkin todetaan ihan rehellisesti, että aika moni tänne tulija, varsinkin jos ei näytä pohjoismaalaiselta, jos ei ole vaalea iho ja ei näytä pohjoiseurooppalaiselta, niin kohtaa Suomessa myös rasismia, kohtaa syrjintää, kohtaa kaduilla huutelua, hänen perheensä kohtaa erilaista käytöstä, joka on sille yksilölle ja perheelle todella inhottavaa. Ja jos meillä on sellainen kulttuuri, että me torjumme erilaisuutta ja torjumme ihmisiä tulemasta ja sanomme heille tuolla kaduilla, että menkää kotimaihinne, niin ei sellaiseen ympäristöön ja ilmapiiriin kovin moni halua tulla. Että kyllä me tarvitaan myös yhteiskunnallista asenneilmastonmuutosta. Meidän pitää olla avoimempia, meidän pitää pystyä torjumaan ja kitkemään sitä rasismia, mitä suomalaisessa yhteiskunnassa valitettavasti esiintyy. Muutoin tänne ei tulla ja muutoin me emme pärjää. Eli kaikki nämä ongelmat, mitä me nähdään, niin ne pitää sanoa ääneen ja niihin pitää pystyä puuttumaan. Kello juoksee, otetaanko seuraavaksi loppuäänestys? Joo, otetaan loppuäänestys. Eli hypätään sitten nelipäiväiseen työviikkoon, eli SAK ehdotti tässä helmikuussa nelipäiväisen työviikon kokeilua ilman, että palkka tippuisi samassa suhteessa, ja myös muun muassa SDP on esittänyt tätä. Pitäisikö Suomessa kokeilla yleisesti nelipäiväistä työviikkoa? Mitä tarkoittaa yleisesti? Se on aika avoin. Eikä se ollut se SAK:n esitys ymmärtääkseni myöskään. Eikä nelipäiväinen työviikko ole realistinen noin työlainsäädännön näkökulmasta. Mutta selvä ero näyttää. Näyttää se olevan, joo. Eli aloitetaan sieltä. Sakari Puisto, Siis kommentit tähän. Ei pidä, niin kuin, ei mun mielestä missään tapauksessa pidä. Että jos ajattelee niin kuin koko tätä työllisyyttä, niin
mehän katsotaan sitä aika tämmöisenä niin kuin aggregaattimaisena, että työllisyysaste on 73 tai 74%, työttömyysaste on sitä tai tätä, mutta meidän pitäisi itse asiassa katsoa aika syvällekin sinne niin kuin työn laatuun ja siihen, niin kuin, että mikä on niin kuin tehdyt työtunnit, mikä on se niin kuin euromääräinen lisäarvo tämän takia. Ja mä en siis kerta kaikkiaan näe mitenkään sellaista mahdollisena, että me 4 niin kuin työpäivällä pärjättäisiin niin kuin meidän kansantalous tai työelämä ylipäätänsä. Sanna-Mari, haluatko avata tätä Minun ehdotusta? minun mielestäni ehdottomasti kannattaa kokeilla. Ehdottomasti kannattaa kokeilla ja monestihan näitä kokeiluja eri maissa on toteutettu niin, että yritykset voivat itse ilmoittautua mukaan tällaiseen kokeiluun. Myös julkisen sektorin työpaikkoja voitaisiin tällaiseen kokeiluun ottaa ja sitten katsoa tuloksia. Nämä tuloksethan ovat kansainvälisissä kokeiluissa olleet aika kannustavia. Tuottavuus on parantunut jopa niin paljon, että siitä tehdystä työtunnista yritys tai työnantaja saa paljon enemmän. Eli suinkaan ei ole ollut niin, että kokeilu olisi ollut huono asia, vaan päinvastoin nämä tulokset ovat olleet tosi kannustavia. Eli ilman muuta kannatan sitä, että kokeillaan, mutta en kannata mitään tällaista, että yleisesti nyt ensi vaalikaudella koko työelämään ulotettaisiin 4-päiväinen työviikko tai 6-tuntinen työpäivä, vaan että tehtäisiin kokeilu, siihen tulisi erilaisia työnantajia mukaan ja sitten voitaisiin myös suomalaisissa oloissa katsoa ne tulokset. Itse kyllä näen, että meidän pitää pystyä työelämän laatua parantamaan ja työajan lyhentäminen on sellainen ilmiö, joka on tässä 100 vuoden aikana reilusti meidän mukana kulkenut ja on hyvä tavoite edelleen tulevaisuudessa, mutta se vaatii myös tuottavuuden parantamista ja nostoa sitä, että meillä on erilaisille ihmisille erilaisia vaihtoehtoja tehdä töitä. Näen tätä kokeilua isompana kysymyksenä. Keskeinen ero Suomen ja tosi monen muun Euroopan maan työllisyysasteen välillä on nimenomaan se, että muualla tehdään enemmän osa-aikatyötä. Eli vaihtoehdot ei ole 5 vai 4 päivää, vaan 0 vai 4 päivää. Tämä koskee varsinkin pienten lasten äitejä. Meidän tämänhetkinen järjestelmä, esimerkiksi kotihoidon tuki, edellyttää sitä, että sitten siellä kotona ollaan 5 arkipäivää. Varhaiskasvatuksessa joustava osa-aikainen hoito on monesti tosi vaikea sopia. Ylipäätään meidän järjestelmä on tehty niin, että osa-aikatyötä on hankala tehdä. Jos vaikkapa olisi osatyökykyinen ja haluaisi yhdistää sairaspäivärahaa ja työntekoa, niin se on ihan tavattoman hankalaa. Eli me menetetään hirveän paljon potentiaalia, kun me laitetaan ihmiset valitsemaan sen 5 ja 0 välillä. Tämä on siis paljon tätä kokeilua isompi asia. Todella meidän pitäisi katsoa läpi meidän kaikkien yhteiskunnan rakenteiden ja mahdollistaa osa-aikatyö, varsinkin niissä ryhmissä, missä tällä hetkellä työllisyysaste on muita matalampi. Siellä on pienten lasten vanhemmat, ikäihmiset, ihmiset, joiden työkyky on alentunut vaikkapa mielenterveysongelmien vuoksi. Selvä. Sitten vielä Jouni Ovaskalta kommentit. Joo, erittäin hyvä puheenvuoro Iirikseltä osatyökykyisistä, mutta jotenkin tämä työelämä meillä, niin nimenomaan se laatuun panostaminen on ykkösasia ja se kohtuullisuus, että mitä vaaditaan työelämässä. Se on tänä päivänä, että ei se auta, vaikka nyt on 40 tuntia, niin moni ihminen tekee niitä töitä yli 50 tuntia viikossa ja painaa siellä vapaa-ajalla iltaisin myöhään sitä. Niin jos se nyt sitten te laitetaan 30 tuntiin, niin silti se tyyppi varmaan tekee 50 tuntia pahimmassa tapauksessa. Että meidän pitää siellä työpaikoilla saada aikaan muutosta, että miten ihmiset jaksaa työpaikoilla paremmin ja siihen liittyy paljon muutakin kuin se pelkkä työelämä. Selvä. Mutta ehkä tämä kokeilu saisi siellä työpaikoilla myös tämän kaltaista ajattelua aikaiseksi. Mä uskon kyllä, että tästä voitaisiin saada Anna tosi Kontula mielenkiintoisia tuloksia. Nopeasti kommentit Anna Kontula ja Sari Tanus ja sitten meidän on pakko mennä vielä viimeiseen teemaan. Niin mähän on kirjoittanut paljon tästä työajasta ja puhuisinkin pitkään, mutta sanotaan nyt vaan sen verran perspektiiviksi, että niin keskiaikainen maaorja työskenteli vuosikellossa vähemmän kuin nykytyöntekijä, joka on kokonaistyöajassa. Ja tuottavuus oli silloin niin todella pieni mikrosirunen verrattuna siihen, mitä se on nyt tällä hetkellä, niin kyllä meillä on pelivaraa tässä. Mutta on aivan selvää, että se niin kuin puhe 4-päiväisestä työviikosta niin tarkoittaa kokonaistyöajan määritelmää, että mihinkä se asettuisi ja mikä olisi siinä hyvä. Meillä on koko ajan tässäkin yhteiskunnassa ihmisiä, jotka tekee enemmän ja jotka tekee vähemmän ja jotka tekee erilaisissa paloissa ja erilaisilla jaksoilla. Ja niin tulee varmasti olemaan kaikissa mahdollisissa tulevaisuusskenaarioissakin. Mutta se suunta ylipäätään, että silloin kun tuottavuus lisääntyy, niin meidän on mahdollista myös lyhentää työaikaa. Niin se on minusta semmoinen tärkeä periaatteellinen yhteiskunnallinen tavoite, koska ihmisillä on tällä hetkellä, ne menettää siellä töissä
aikaa esimerkiksi silloin, kun lapset on pieniä, ja se olisi tosi tärkeää, että voisi niin kuin kasvattaa kunnollisen suhteen siihen seuraavaan sukupolveen. Niin ollaanko me todella niin köyhiä, että meillä ei ole mahdollisuutta niin kuin junailla paremmin? Esimerkiksi niin, että ihminen, jolla on pieni lapsi, niin ei voi olla lapsien kanssa kotona nukkumassa öisin. Että on aivan mahdotonta saada sellaisia uudistuksia läpi tässä yhteiskunnassa. Kiitos. Musta me ei Vielä olla Sari niin köyhiä. Tanuksen. Joo, kiitos. Mäkin olisin halunnut tuossa jo aiemmin pyysin puheenvuoroa nimenomaan tämän työn ja perhe-elämän yhteensovittamisen tärkeyttä. Olipa sitten kyse pienistä lapsista tai vaikka murrosikäistä tai sitten ikäihmisiä. Siellä on tietyllä tavalla omaishoidettavia, vaikka ei virallisesti sillä nimikkeellä olisikaan, niin sen työn ja perhe-elämän, työn ja muun arjen yhteensovittaminen on erittäin tärkeää. Se on itse asiassa suurempi asia, aivan niin kuin Iris sanoo, kun joku kokeilu, mutta tokihan kokeiluja voidaan yksittäisillä työpaikoilla tehdä. Mutta tähän liittyen tämä linkittyy hyvin paljon myös siihen, että miten työntekijät jaksaa sillä työpaikoilla. Ja haluaisin vielä nostaa sellaisen, että naisvaltaisilla aloilla itse on naisten lääkäri ja on huolissani siitä, että meillähän esimerkiksi masennusdiagnoosit nousee siinä 50 tietämillä samoihin aikoihin, kuin on vaihdevuosi-ikä. Et on semmoinen huoli itsellä kyllä, että esimerkiksi vaihdevuosi-asiat tulee liian huonosti hoidettua, Kela-korvauksia leikattiin pois ja perusterveydenhuoltoon ei pääse, työterveyshuollossa ei välttämättä niitä tunnisteta. Eli myös niin kuin tämä, että työntekijöiden hyvinvoinnista ja mahdollisista ikään liittyvistä oireista, ne pitäisi hoitaa tehokkaammin. Ajattelen, että täällä on myös potentiaalia sille, että työntekijät jaksaisivat paremmin, jaksaisivat töissä paremmin, olisivat siellä tehokkaampia, mutta jaksaisivat sitten myös kotona niiden lasten tai ikäihmisten kanssa. Mun mielestä Kiitos. tämä oli Todella todella hyvä hyvä puheenvuoro. vielä Sopii käyttää oikein hyvin puheenvuoro naistenpäivän teemaan, että huomioidaan myös se, että meillä on erilaisia ihmisiä työelämässä. Mun mielestä oli arvokas puheenvuoro ja hyvä Saanko myöskin Hyvin tähän asiaan lyhyesti, vielä? niin Joo. meillä on vielä Sokeripohjalla, eli Pirkanmaa odottamassa. Niin Pirkanmaa odottaa. Ei anneta sen odottaa. Sen verran annetaan, että mä käytän kasvia tästä näin. Mä ajattelen, että sillä lailla, että jos me siirryttäisiin niin 4-päiväiseen työviikkoon, lähdettäisiin kokeilemaan sitä ilman, että tuottavuus paranee ja nykyisin palkkaedu ja muuta, niin tämä olisi meidän kilpailukyvyn kannalta hyvin haastavaa. Mutta sinällään minusta työelämän laatua kannattaa kehittää, kannattaa hakea uudenlaisia tekemisen tapoja. Ja tässä meillä voi olla paikallista sopimista. Eri työpaikoilla voidaan myöskin hakea näitä toteuttamisen malleja ihmisten kanssa, että mikä kullekin sopii. Mutta sitten kun me äsken puhuttiin tästä osaajapulasta, niin se meidän ehkä kannattaa muistaa, että jos lähdettäisiin laajasti tällaista, niin meillä on nyt jo tällä hetkellä tosi iso pula ihmisistä. Ja jos siitä otettaisiin tavallaan 1 päivä vielä työviikossa ihmisiltä pois, niin se voisi tuoda niin kuin lisää haasteita tähän, että ehkä just tässä tilanteessa niin tämä veisi niin kuin meitä väärään suuntaan niin kuin laajasti, mutta yksittäisten ihmisten kohdalla kokeillen niin varmasti voisi toimia. Ja sitten pitää tunnistaa vielä se, että meillä on aika erilaisia toimialoja, että joissain töissä tämä ei kerrassaan tai se saisi koko työyhteisön kaaokseen, mutta asiantuntijatyössä voi olla helpompi. Kiitos. Ja sitten viimeisen Nyt täytyy teeman. mennä eteenpäin, ja jotta ei unohdeta yhtä tärkeää kysymystä, otetaan väliin nuorison kysymys. Meillä on perinteisesti Lempäälän lukion Puhutaan politiikkaa -kurssin kanssa ollut tapana, että heillä on mahdollisuus esittää panelisteille yksi kysymys, ja he ovat laatineet kysymyksen, johon pyydämme nyt vastauksen Sakari Puistolta ja Anna Kontulalta. Miten innostaisitte nuoria äänestämään innokkaammin vaaleissa? Aloitetaan Sakari Puistosta. Kiitos. Mä itse asiassa sanoisin, että meidän puolue on jopa tehnyt jotain tämän asian eteen, että mehän ollaan oltu nyt nuorien keskuudessa itse asiassa suosituin puoluekin, että kyllä se on semmoinen niin kuin tavallaan niin kuin ajattelun haastaminen ja tällainen nuorten keskuudessa, nuoria puhuttelevissa teemoissa, erilainen niin kuin uusi teknologiakin, mikä tulee. Me ollaan aika hyviä siinä, että me tuodaan tästä uutta niin kuin formaattia uudella alustoilla. Erilaisia niin kuin videoita tehdään, myös jalkaudutaan niin kuin keskustelemaan. Olin itse esimerkiksi tällaisessa tapahtumassa Valkeakoskella, kun nuorten parlamentti taisi olla sen nimi. Se oli myös itse asiassa virastotalolla. Meillä oli valtuustossa vastaava, että sinne tuli, toiseen tuli 16-17-vuotiaita nuoria ja toisessa oli sitten nuorempia, taisi olla 8-vuotiaita, 9-vuotiaita suurin piirtein, että tällaiset tilaisuudet on myös arvokkaita. Pitääkö poliitikon olla TikTokissa innostaakseen nuoria äänestämään, Anna Kontula? Ei pidä olla TikTokissa vielä tänä päivänä, joidenkin poliitikkojen ehkä, mutta ei kaikkien. Mä kääntäisin tämän kysymyksen sillä päin, että sen sijaan, että kysyttäisiin, mitä pitäisi tehdä, jotta suostutellaan nuoret
osaksi järjestelmää, jota he eivät koe omakseen, niin kysytään, että miten järjestelmän pitäisi muuttua, jotta nuoret voisivat kokea sen omakseen ja näkisi siinä merkitystä. Jos nuoret eivät äänestä, niin ehkä se tarkoittaa sitä, että he eivät koe meidän parlamentaarista järjestelmää mielekkääksi tavaksi vaikuttaa omaan elämäänsä. Ehkä he kokee jotkin muut tavat mielekkäämmäksi, erilainen toiminta yhdistyksissä, mahdollisesti sosiaalisessa mediassa, niin poispäin, ehkä niin kuin yksilölliset ostovalinnat. Jos nuoret kokevat, että he eivät pysty vaikuttamaan parlamentaarisen politiikan kautta, niin silloin ehkä poliitikkojen pitäisi katsoa ja miettiä, että onko tässä ehkä jotain perää. Ja sen sijaan, että oikeusministeriö joka vaalien alla järjestää kampanjan, että äänestä sinäkin ja äänestäminen on kivaa, niin miettiä, että mitä muutoksia olisi systeemissä tehtävä, jotta se oikeasti niin tarjoisi vaikuttamisen mahdollisuuden. Joo, kiitos. Ja valitettavasti on mentävä eteenpäin, että ehditään käsitellä näitä Pirkanmaan kannalta isoja vaalipuheenaiheita. Ja niitä ehkä nyt näissä eduskuntavaaleissa merkittäviä, puhuttavia asioita, joihin eduskuntakin voi isosti vaikuttaa. Suomi-rata, moottoritien oikaisu Pirkkalasta Lempäälään, raitiotien jatkaminen Tampereen naapurikuntiin. Nämä esimerkiksi on tämmöisiä isoja puheenaiheita. Mutta näistä varmasti niin kuin rahallisesti isoin investointi on Suomi-rata, miten saataisiin junayhteyttä Tampereen ja Helsingin välillä nopeutettua. On esitetty erilaisia vaihtoehtoja, jopa täysin uutta linjausta. Vähentää päästöjä kaikista eniten ja joka kehittää Pirkanmaata ja ylipäätään Suomea kaikista eniten tehokkaimmin. Me tiedetään, että jokainen minuutti säästettyä matka-aikaa lisää raideliikenteen houkuttelevuutta ja lisää myös Pirkanmaan vetovoimaa. Ja sen takia, kun mietitään, että onko minuutilla väliä, tämä ei ole mikään mielipidekysymys, vaan tästä on ihan tutkimusta. Ihmiset vaihtaa useammin lentokoneen junaan tai auton junaan silloin, kun se juna kulkee nopeammin. Ja siinä mielessä sillä nopeudella on väliä. Mutta sitten samalla pitää totta kai katsoa, että jos lähdetään rakentamaan kokonaan uutta raidelinjausta, niin mitkä on se rakentamisen ilmasto- ja luontovaikutukset? Se on se iso keskustelu, joka tässä meidän pitää nyt käydä. Sanna Marin. Itse olen pääradan linjauksen kannalla ollut jo pidemmän aikaa. Ehdottomasti meidän pitää kehittää nopeita raideyhteyksiä, meidän pitää parantaa pääradan kapasiteettia. Siellä voidaan tehdä paljon sellaista, millä tätä matka-aikaa saadaan lyhennettyä, mutta näen, että tämä pääratavaihtoehto on realistisempi, se on järkevämpi monestakin näkökulmasta. Toi lentoratayhteys taitaa olla sellainen, mistä on laajin konsensus kunnilla, jotka ovat tässä hankeyhtiössä mukana. Eli pelkästään sillä pääkaupunkiseudun sitten aina Riihimäelle asti raideyhteyden nopeuttamisella saadaan koko tätä pohjoisen matka-aikaa nopeutettua. Totta kai myös Riihimäeltä eteenpäin, mutta näen, että tätäkin hanketta voidaan viedä eteenpäin palasina ja niin sitä kannattaa myös ajatella. Mutta olen tuon pääratalinjauksen kannalla. Itse liikenneministerinä muistan hyvin, kun laitettiin näitä nopeita raideyhteyksiä ja hankkeita liikkeelle ja silloin näitä kahta vaihtoehtoa punnittiin ja pääsin noihin erilaisiin arvioihin tutustumaan silloin, niin kyllä se päärata sieltä vaihtoehtona oli selkeästi parempi. Onko panelisteissa ketään, joka näyttäisi täysin vihreää valoa tälle uudelle linjaukselle? Eihän sille varauksetta voi näyttää vihreätä valoa. Ei, pieni kysymys. Mä oon ilmoittanut, että teen linjaukseni vasta, kun kokonaisvaltaiset ympäristövaikutukset on tiedossa ja niitä ei vielä ole, niin ei voi lyödä lukkoon. Täysin vihreätä valoa ei tule keltään. Otetaan seuraavaksi Jouni Ovaska. Joo, keskusta on ainoa puolue, joka on ilmoittanut, että tätä metsärataa ei pidä rakentaa ja näitä miljardihankkeita ei pidä nyt tehdä. Eli Ruotsihan pisti suurnopeushankkeensa jäihin. Ja näin pitäisi Suomessakin tehdä. Meidän tiet ja radat on niin heikossa kunnossa, että meidän pitää nyt niistä huoli ja panostaa niihin. Me ei voida laittaa 330 miljoonaa euroa jokaiseen minuuttiin, mikä tuossa matkaajassa nyt voitettaisiin, vaan panostetaan siihen päärataan ja huolehditaan siitä, että se matkanteko on mukavaa, nettiyhteys toimii ja sitä kautta palvellaan asiakkaita. Mutta ei missään tapauksessa metsärataa. En ymmärrä, miksi kokoomus teki vaihtoehtobudjetissa esittää edelleen näihin pääomittamista näihin hankeyhtiöihin tällä tavalla, koska nyt oikeasti
nyt ollaan siinä tilanteessa, jotka me kaikki tiedetään, kun vaalikentillä kierretty, että meidän tiet on huonossa kunnossa. Ja ne vaatii panostuksia. Ja tämä maa, mikä taloustilanne meillä on, niin meillä ei ole 10 miljardia heittää tällaisia. Ja tähän vielä pormestari Ikosen vastaus. Joo, tähän täytyy sanoa kyllä heti, että siis ilman muuta korjausvelkaa tieverkossa pitää parantaa. Ja se, että kyllä hankeyhtiöistä, niitä me nähdään ainakin kokoomuksessa, että niitä kannattaa jatkaa niiden kautta selvittämistä. Se on keino, kun me katsotaan meidän budjettirahoitusta, niin se on rajallinen. Ja näiden kautta voidaan saada muita rahoitusmuotoja kattamaan, ja sitä kautta on mahdollista kehittää myöskin tätä raideverkkoa. Et sen takia en halua hankeyhtiöitä Mutta nämä tulee lopulta veronmaksajan maksettavaksi. Joo, mutta itse asiassa siinä voidaan saada kyllä muitakin rahoittajia mukaan. Mutta sitten tämä, että mitä kautta, niin ihan ensimmäinen tietysti, nyt jos me katsotaan tätä 20-lukua, niin kaikkein kiireisin on pääradan perusparannus. Se on saatava liikkeelle, se on ihan toimintavarmuus, se on Suomen liikennöidyin väli, Helsinki-Tampere väli, ja se on saatava kuntoon. Siihen tarvitaan myöskin kapasiteettia lisää ja nopeutta, ja se tuo meille sitten sen, että mihin nämä lisäraiteet laitetaan. Niin, ja unohdin sanoa, että tietysti meidän henkilöratapiha on täällä Tampereella myöskin sellainen, mikä on edellytys, mitä kautta viedäänkin, niin se pitää perusparantaa. Mutta se, että mitä kautta sitten näitä, tässä Sanna toikin tänne, että lentorata on varmaan selvää, että on se reitti kumpi tahansa, niin se tarvitaan siellä pääkaupunkiseudun päässä. Mutta sitten jos me lähdettäisiin ihan puhtaalta pöydältä, jos Suomessa ei olisi tavallaan, että me tehtäisiin ihan puhtaasti, niin kyllähän tuo kauhean visionäärinen juttu olisi miettiä sellaista suoraa raidetta, joka kytkeytyisi pitkällä aikavälillä tunnelin kautta Tallinnaan eurooppalaisella raideleveydellä pohjoisessa edelleen maan rajojen yli, että mikä mahdollisuus tällaisella luotijunalla, mitä se voisi tuoda. Jos me tehtäisiin ihan tyhjiössä, niin se olisi musta aika upea visio. Mutta se haaste meillä on tässä, että siinä vaikka hämäläiset vastustaa sitä henkeen ja vereen. Siellä on maakuntakaavat, yleiskaavat, asemakaavat, joissa varmasti tulisi kaikissa iso määrä valituksia. Että se ei ole ihan helppoa päätöksenteon mielessä myöskään. Ja siinä me ollaan tekemässä muutenkin näitä arviointeja nyt, että miten se suora yhteys versus sitten ne lisäraiteet pääradan osalta. Niin itse en ole ainakaan vielä lukinnut kantaa, niin on avoin näille eri vaihtoehdoille ja hyvä katsoa, että mikä tuo pääradan vaihtoehto on tietysti kustannuksiltaan matalampi, mutta että se ei tietysti tuo nopeutta niin paljon, mutta nämä on yhteiskuntataloudellisia vaikutuksia, mitä tässä pitää katsoa. Siellä jäisi akaakin alle. On, ja sitten taas Hämeenlinnan kohtaus pääradan varressa tosi vaikeaa. Se menisi se päärata siinä aika voimakkaasti myöskin siellä, että se ei ole ihan helppo toteuttaa siinä. Kiitos. Mutta siis, että tarvitaan lisäraiteita, mutta on olemassa kaksi vaihtoehtoa. Pysytään liikennehankkeiden parissa. Toinen iso puheenaihe tässä Pirkanmaalla, erityisesti Etelä-Pirkanmaalla, on ollut niin kutsuttu puskeaisten oikaisu, eli moottoritien oikaisu Pirkkalasta Lempäälään. Lyhentäisi matka-aikoja, toisi yritystilaa, rakentamiselle tilaa, toisaalta menisi metsän läpi, halkoisi virkistysalueita. Miten suhtautuu puskeaisten oikaisuun Sanna Marin? En suhtaudu siihen kovin hyvin. Olen itse Pirkkalasta kotoisin, Toiviosta kotoisin ja tunne hyvin ne luontoarvoltaan arvokkaat alueet, mitä silläkin alueella on. Ja erityisesti tämä yritysrakentaminen, mitä tähän kaavaillaan kylkeen, niin kyllä siinä olisi luonnon näkökulmasta aika isojakin menetyksiä. Eli en suhtaudu tähän hankkeeseen mitenkään kovin hyvin. Pitäisi olla aika vahvat perusteet ja kaikki nämä luontokysymykset pitäisi tässä pystyä ratkomaan hyvässä yhteistyössä kuntien kanssa, että voisin tuota hanketta kannattaa. Kyllä siihen sisältyy todella paljon ympäristönäkökulmasta ongelmia ja vaikeuksia. Mitä tähän sanoo Sakari Puisto? Kielteisellä kannalla. Taloudellisista syistä, myös muista syistä. Jos mä itse asiassa sen verran saan kommentoida vielä siis tästä aikaisempaa kysymystä, niin siis tämä perustiestön kunto on heikko. Siihen pitää korjata sitä, pitää parantaa perusrataa joka tapauksessa. Myös on sitä mieltä, että meillä pitäisi olla lentoyhteydet näihin keskeisimpiin eurooppalaisiin solmukohtiin lentoliikenteessä. Mitä tulee tähän päärataan, niin meillä on paljon kritiikkiä ollut siitä puheenjohtajan johdolla muun muassa, mutta se vaikeus tulee tietysti siinä, että sitä pitää ajatella sitä niin kuin kustannus- ja sijoitusvaikuttavuutta erittäin pitkälle tulevaisuuteen, siis 100 vuoden päähän. Ja tämä tulee olemaan niin kuin melkoinen haaste, että jos ajattelee niin kuin 100 vuotta taaksepäin, niin mehän ollaan silloin 1920-luvulla, että miten me tavallaan niin kuin ajatellaan sitä toistepäin. Että Jotenkin vaikuttaa, että ne eurot on erilaisia silloin, kun rakennetaan moottoritietä versus kun pitäisi panostaa raiteisiin. Se todella ei voi olla niin, että nämä ilmastokriisin aikana tehdään muutaman minuutin aikasäästön takia tällaisia valtavia kalliita hankkeita. Se on sekä luonnolle, ilmastolle että taloudelle täysin kestämätöntä. Vihreiden kanta on aika kategorisen kielteinen tätä hanketta kohtaan ja toivon, että muut puolueet tulee samalle kannalle. Kyllähän tätä osa kuntapäättäjistä tuolla on kannattanutkin, että heiltä pitää kysyä, että minkä takia näin.
Kiitos. Jotta pysytään aikataulussa, niin otetaan vielä Jouni Ovaskan vastaus tähän ja sitten mennään viimeiseen Siis äänestykseen. ennen kaikkea meidän pitää laittaa nyt seuraavalla hallituskaudella panokset siihen, että me saadaan Ysitie kuntoon. Ysitie, joo. Se on meidän niin kuin kärkitavoite nyt tästä tieliikennehankkeista ja keskitytään siihen. Hyvä, tähän löytyy paljon nyökkäilyä. Mennään viimeiseen äänestykseen. Joo, eli lopuksi äänestetään. Ja nyt saa sitten kehua yli puolueen rajojen. Eli kuka pärjäsi tentissä parhaiten? Eli kysytään ihan tällainen kysymys ja lähdetään sieltä Sakaripuistosta. Ja itseään ei Niin saa. itseään ei saa äänestää. Kenelle annat äänesi? En mä pysty päättämään. Muistan mun ensimmäinen paneeli joskus aikoja sitten oli Pirkkahallissa poliittinen paneeli, se oli Jouni Ovaska ja Sanna Marin, eikä meillä ollut silloin varmaan, oli enemmän paneelissa ihmisiä kuin kuulijoita. Oli hyvä paneeli. Täällä. Niin oli jo nuorisotakuusta, että en mä oikeasti osaa edes. Niin. Jos on pakko valita, niin kenet heität? Jos me kieltäydytään. Pirkanmaa on niin hyvä paikka, että me ollaan kaikki hyvin. Niin. Joo, eikö se ole hyvä Te olette kompromissi? tottuneita äänestäjiä. Mitäs Sari Tanus sanoo? No kyllä mä päästäisin kaikki meidät luokalta seuraavalle. Eli mä ajattelin, että tässä tuli erittäin hyviä puheenvuoroja ja näkökantoja hyvin laajalti, että en pysty sanomaan, että kuka on priimus, vaan kaikki pääsi hyvin seuraavalle luokalle. Anne-Kaisa Ikonen, kuka oli paras? Mä jatkan tätä meidän pirkanmaalaista hyvää yhteistyötä. Itse asiassa tämä on muuten mun mielestä sellainen, mikä kuvastaa. Olihan meillä äsken tuossa alussa nyt ehkä vähän kiihkeä tätä talouden osalta. Se on varmaan sellainen, joka nostattaa niin kuin tunteita, mutta kyllä mun mielestä tämä kuvaa tämä keskustelu sitä, että aika monessa asiassa me kuitenkin pystytään löytämään niitä yhteisiä näkemyksiä. Jossain ollaan vähän eri mieltä, mutta sitten jutellaan ja haetaan sitä ratkaisua. Niin se on semmoinen kyllä, mikä meidän vahvuus on täällä, että toivottavasti pystytään tällä porukalla viemään sitä käytäntöä ja kulttuuria tuonne valtakunnan tasollekin. Että kyllä päästäisiin meidät kaikki tästä läpi. Joo, tunteet kuuluu politiikkaan välillä, aika kiihkeätkin tunteet ja väitellään, mutta kyllä täytyy sanoa, että meillä pirkanmaalaisilla on aika hienosti toiminut tämä yhteistyö. Täytyy kiittää kollegoita ja toivottavasti se myöskin jatkuu tämmöisenä. Tässä monet korosti, miten samaa mieltä on oltu. Mielestäni hyvään paneeliin kuuluu myös se, että voidaan olla eri mieltä asiallisesti ja todeta, että me lähestytään näitä asioita eri näkökohdista. Että toiset haluaa leikata enemmän ja toiset vähemmän. Se on äänestäjille tärkeää, että nämä erot tulee myös selväksi ilman sellaista tahallista väärinymmärrystä tai muuta neppailua, mitä välillä paneeleissa on. Niin kyllä täällä on ollut ilo olla myös kollegoiden kanssa eri mieltä, vaikka niitä samanmielisyyksiäkin on onneksi löytynyt. No sanoisin, että kaikki pitivät hyviä puheenvuoroja. Paljon oli sellaista, mistä olin samaa mieltä. Oli myös niitä asioita, mistä ollaan eri mieltä. Sekin kuuluu politiikkaan, mutta jos tässä nyt saa mahdollisuuden, ajattelin tämän sanoa kyllä paneelin jälkeen henkilölle, mutta nyt kun annoitte tilaa ja mahdollisuuden kehua kollegoita, niin minä kyllä kehun Sakari sinua. Kiitos. Pakko sanoa, että perussuomalaisten eduskuntaryhmästä olet minun aivan suosikkeeni. Aina asiallinen, kohtelias, pidät hyviä puheenvuoroja ja näen, että meillä on myös yhteistä ajattelua, erityisesti esimerkiksi verotukseen liittyvissä kysymyksissä tietyissä kohdin ja myös talouspolitiikassa tietyissä kohdin. Tunnen sinut asiasi osaavana ja kohteliaana perussuomalaisten kansanedustajana, vaikka puolueitamme en ehkä näe samassa hallituksessa, niin sinua kyllä kollegana arvostan. Anna Voin Kontula, kyllä loppusanat. allekirjoittaa. Joo, mä oon nyt vähän ikävässä tilanteessa. Kun Sanna vei sanat suusta, niin itse asiassa mäkin olisin kiittänyt Sakaria, koska musta on mukava vastata kysymykseen ja kyllä täytyy sanoa, että teknisesti niin hyvin meni. Sen sijaan sanon nyt tässä kohtaa, että musta on huolestuttavaa, mitenkä meidän politiikkaa vaivaa edelleen semmoinen konsensusfetissi, että on kauhea tarve löytää sitä, kuinka ollaan samaa mieltä ja kuinka niin hyvin meillä menee ja kuinka on hienoa, kuinka niin kuin hyvä fiilis. Välillä mulla on tosi paha fiilis, kun mä oon politiikassa mukana, enkä mä ole siellä omien tunteideni takia vaan niitä asioita ajamassa ja luulen, että niin on monet muutkin. Ja pitää niin kuin muistaa, että politiikkaan kuuluu se, että nimenomaan erimielisiä ihmisiä tuodaan yhteen skapaan siitä, että mikä ajatus on paras. Jos kaikki menee hyvin, niin siitä syntyy joku korkeampi idea, mitä kekään paikalla olijoista ei olisi yksin pystynyt päässään edes kehittelemään. Mutta hyvin harvoin käy näin. Paljon useammin käy niin, että lähdetään erimielisenä, kun tultiin erimielisenä ja sitten äänestyksellä hoidetaan ne asiat. Kaikki arvostaa toisiaan. Sekin on ok. Hienoa. Eli äänestäminen on tärkeintä, vai mitä?
Eli tässä oli nyt tämä Aamulehden vaalitentti. Kiitokset kaikille osallistujille ja kiitokset sinne kaikille katsojillekin. Ja nyt varmaan kannattaa lähteä kaikkien sitten tuonne Aamulehden sivuille. Siellä on meidän vaalikone osoitteessa aamulehti.fi/vaalikone. Siellä voi käydä testaamassa omia näkemyksiään, että miten hyvin ne kohtaavat näiden ehdokkaiden ja kaikkien ehdokkaiden kanssa. Kiitokset minun puolestani. Kiitokset. Kiitos. Myös juontajille. Kiitos. Kiitos.